Ikävä ainakin tonnin kilo edestä. Stimi seuraa mun jälki. Älä puusit shitti päikki. Boom, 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 boom. Oikein hyvää iltaa. Tervetuloa 47. Level podcastin pariin. Meikäläisen nimi on Jedidi. Vieraana mulla on co-hostina tänään Slim Mail. Ja haluatko kuka täällä? Ei veli, en mä voi esitellä mun omaa paijaa veli. Tänään meillä on vieraana, oikein hyvää iltaa, hyvät naiset ja herrat. Mä annan vielä kerran uploadi, anna sieltä pommi, anna sieltä Slimmillin faija Rasu Dekhan, oikein paljon tervetuloa tänne meidän podcastin pariin. Kiitos, kiitos kaikki. Kiitos. Ja sulla on mukana sun kaveri, kerro vähän, kuka täällä on myös mukana? Petti Timonen on täällä, mun kaveri Jyväskylästä silloin, kun mä tulin 90 vuonna Jyväskylän 90. Kaksi mä aloitin opiskelemaan Tekusta ja hän oli 3 vuotta oltiin samassa luokassa ja vierekkäin istunut kyllä muistaakseni. Ja kutsun hänetkin tulemaan tänne, mitä hän muistaa siihen, eli maahanmuuttajataustasta ja sitten minkälainen muisti minulta on hän ollut hänelle. Vähän jutellaan tästä. Joo ja meillä on pieni, meillä on uusia asetuksia täällä, joten haetaan vielä näitä. Niin mä haluaisin kysyä, että sun kaveri sanoi, että viimeksi kun sä olit nähnyt mut, oliks mä 1-vuotias? Sä olit 1-vuotias. Rasu oli, oli läksyjä koulutehtäviä mulla on tekemässä ja se oli tuulipuku päällä. Tai mikä se on tapahallari päällä juoksentelijä. Se on hirveän varhaa silloin. Huhu, tässä tulee kyllä vanha fiilis, kun alkaa mennä liian taaksepäin ajat. Ai, mutta mä haluaisin, että mentäisiin aikajärjestyksessä nämä jutut. Mistä ääni tulee? Mennä hetki. Missä ääni tulee? Mä haluaisin kysyä, että sun tarina ihan alusta, ennen kuin sä tulit Suomeen. Ihan siis vaikka syntymästä sun lapsuudesta Iranissa ja siitä, miten sä sitten päädyit loppujen lopuksi tänne Suomeen. Se menee pitkäksi sitä. Joo, voi kiteyttää sitä vähän. Vähän siitä ja ihan muutaman minuutin sisälle ehkä voisin koostena sanoa jotain. Joo, tuu vähän lähemmäs mikkiin vaan. Niin okei. Okay. Eli oikeastaan mä olen syntynyt eli aattona 1962. Joo. Ja opiskelin Iranissa lukio, valmistuin, eli yliopistotutkinto mulla oli. Ja siinä vaiheessa, kun mä haluaisin päästä yliopistoon jatkamaan opiskeluun, siinä tapahtui Iranissa vallankumous. Eli siinä oli se Iranin shahin aikana. Eli shahi vallankumouksessa lähti pois vallankumouksen jälkeen ja tuli vielä lähemmäksi mikkiin vielä. Uskonnolliset valtiot tuli päähän se Homeini nimeltä ja ihan muuttui Iranin systeemi sitten kuninkasta sitten tuo ihan presidentin asioihin ja islamisäännöt hallitsi maahan. Eli tuli periaatteessa niin kuin sota sitten. Ja sen jälkeen kyllä mä olin 16-vuotiaana silloin. 16-vuotiaana? Tapahtui joo tämä vallankumous ja sen jälkeen tapahtui sota, eli Iran ja Irakin sota, mitä kesti yli kuusi vuotta ja 500 000 kuoli siinä. Se oli kuulemma aika tuhan sota. Minä vuonna tämä sota sitten alkoi? Sota alkoi muistaakseni 1979. 79 ja kesti 85 loppuun. 79 ja 86 loppuun muistaakseni, 86 jotain, tai 80 vuonna. Ja siinä aikana kyllä mä joudun lähtemään sitten armeijan. Ja mä olin 17 kuukautta armeijassa. Oliko siinä sitten pakollinen lähtö sotaan sitten armeijan oli jälkeen? Pakollinen lähtö siihen ja se tuli semmoinen viimeinen 6 kuukautta pitäisi mennä siihen. Ja mä en suostunut lähtemään ja jätin armeijan. No ja siinä aikana kyllä oli vaikea olla ilman lupa sitten, ilman armeijan käyntiä, eli elää siellä tai liikkuu vapaasti, se oli tosi vaikeaa. Ja kyllä pikkuhiljaa mä päätin, siinä oli semmoinen eli kuuma asia, että nyt ihmiset lähtee pois nyt sieltä. Mä en tiedä, ainakin jotkut sanoivat, että sota peturin munusta, petturiksi sanottiin, mutta se ei ollut oikea sota mun mielestä, se mitä oli poliittinen asia, mitä Saddam Husseinin ja Homeinin välissä oleva asia, mitä oli, se ei ollut mitään
järkevä sota ja niin kuin ihan turhassakin loppui. Niin, niin. Että se ei ollut sotaperiaatteesta semmoinen syy, minkä takia olisi voinut niin kuin taistella, että se on, miten ymmärsin oikein, siis se oli kahden ihmisten, joo, keskenä, jos ei ollut mitään itsenäisyyssotaa, ei ollut semmoista, että minä haluaisin hyökän mennä, kyllä mä haluan taistella, haluan niin, puolustaa niin, kotimaan. Joo, se oli ihan kulma poliittinen semmoinen sota, mitä järjestettiin silloin. Mäkin olisin tehnyt ihan sama juttu. Siis se oli ihan turha sota, missä oli ihan liikaa jengiä. Siinä, no. siinä oli jenkellä oli näppi pelinsä siinä sodassa ja muuta. Ja se oli, ja aseet meni myyntiin, venäläiset myy sitten aseet ja amerikkalaiset lyi Irakille ja kaikki tämmöiset pyöri semmoinen. Saitko sakkinappulaa? Joo, semmoinen. Sulla oli kuva itse asiassa. Joo, hei, mä katson, mä näytän, että tässä on Fajan tää armeija, kun haluatko laittaa se toisen ruudun tosta? Venäjällä me laitetaan se tosta, noin. Tuossa, laita se pikkukuva sille, että se näkyy pienenä. Joo, tossa noin. Haluatko kertoa, sulla on AK-47 tuossa kädessä? Joo, tämä on Kalashnikov nimeltä semmoinen. Minkä ikäinen sä olit tässä kuvassa? Mä olin 22 muistaakseni tällä. Mulla on sama, mut kultainen. Kyllä mä en yleensä tykkää tavoin aseella olla kuvassa, mutta tää oli mitä mä löysin. Mut siinä on kaunis maisema takana kuitenkin. Joo, kyllä se on. Oliko ihan niin kuin, olitko jossain tietyissä merivoimissa, maavoimissa vai oliko teillä, onko Iranissa silleen, tai no vaan? Ei, maavoimissa. Maavoimissa olin, ja kyllä mä sitä armeijas jutusta en viitti paljon puhua, niin huonot semmoinen muistot, mitä mä menetin niin, paljon. Traumoja varmasti. Ja traumoja ja sukulaisia ja. Yksi, eli vahva syy, mitä mä pääsin Iranista pois, mulla yksi serkku oli. Ja silloin, kun hän kuoli sodassa, sit mulla se niin kuin elämä loppuu. Että niin, ne oli niin läheinen mulle ja me viettiin paljon aikaa, että me käytiin vuoristolle urheilemaan tai niin, että se oli, niin kuin harrastuksen ja kaikenlaisia. Eli se oli niin lähin mulle ja silloin, kun se kuoli, kyllä mä päätin, että nyt en pysty olemaan täällä ja pitäisi lähteä pois. Ja mietit sä, että välillä sunkin henki saattaisi olla vaarassa? Totta kai. Kaikki oli niin. Viime aikoina oli semmoinen, että Saddamoseen lähetti 8-metrinen raketti ihan Tehranin. Okay. Joo, yksi niistä osuu meidän kotiin takana semmoinen 100 metrin välissä ja kaikki meidän ikkunat lähti rikki ja sitä räjähti. Tämä slimili melkein ei ollut olemassa kelaa. Kyllä siinä oli niin, että nyt joka viikko, eli 3-4 kertaa viikossa lähetti rakettia pääkaupungin Tehraniin. Nyt sitä näki joka päivä sitten semmoista aamusta. Näki joka päiväkin ja sitten mä sanoin, että olen lähössä ja äiti oli vasta siihen ja perhe oli vasta siihen ja siinä aikana mä sanoin, että nyt mä en pysty enää, että nyt elämä on loppunut mulle, että nyt mä en halua olla täällä. Ja sitten me löydettiin semmoinen salakuljettaja, mitä oli siinä iso raha, silloin maksettiin kyllä siihen. Että pääs pois. Vuoriston kadulla, kautta sitten 3 päivää mä olin matkalla, olen kävelymatkaa. 3 päivää? 3 päivää. Yöllä me käveltiin ja päivällä me nukuttiin siellä. Eli vuoristolla. Tulitteko minkä maan kautta sitten? Turkin kautta. Turkin kautta. Iranin ja Turkin välissä oleva vuoristo. Okei. Ja sitten kun te tulitte päästä Turkkiin, niin tulitteko te sitten te suoraan Suomeen? Ei, me mentiin. Turkki ei ole niin helppoa. Ei varmasti. Tämä matka alkoi mulla semmoinen 87. 1987. Ja kesäaikana oli sitten, kun mä pääsin Turkin 3 päivän sisällä, meillä ei ollut mitään sitten syömistäkin sen päivänä, vaan annettiin semmoinen kuiva leipä meille ja sitten mä jogurttiin. Ja me päästettiin sitten raja yli Turkissa. Mä muistan yksi vielä huono muisto ne ajasta, että vieläkin mä muistan, mä olen aina tyytyväinen elämästäni. Se oli semmoinen, että salakuljettaja sanoi, että nyt edessä on poliisiasema. Nyt me kierretään tästä nyt maatilassa, semmoinen oli semmoinen viljailija maatila. Pyöritään siihen ohi se poliisiasema ja sitten mä tulen hakemaan teitä myöhemmin. Okei. Me mentiin hänen kanssa sinne ja yksi semmoinen seinä tuli, joku pihan seinä oli. Hän sanoi, hyppäkää sinne päin. Ja mä tulen tunnin päästä, me mentiin ohi se poliisiasema. Mä tulin hakemaan, menin tarkistamaan alueen, että ei ole joku poliisi sinne tai sitten mä vien teitä kotiin. Sitten me oltiin pihassa, joku henkilö, ihan semmoinen joku asunto siinä oli pihassa. Ja siinä oli järjestetty semmoinen tuo ympärileikausjuhla.
Ylkiläisille rintaliikatiellä siellä juhlitan aina. Ja siellä oli paljon ihmisiä, jotka oli juovuksessa ja tuli pihalle. Ja me oltiin makamassa se pihassa. Ne kusi meidän lähellä siihen. Ai. Meidän pitäisi olla hiljaa. Ja nyt ei kukaan tiedä mistään mitään. Ei mitään. Me odoteltiin ja se salakuljettaja ja sitten ne lähti sisään. Tai joka 10 minuutin päätä tuli vaan sinne polttamaan tupakkaa tai kusemaan. Ja sitten se salakuljettaja sanoi meille, että meidän merkki on tämä. Mä vihellän tämmönen. Tekin vastatte sitten, me tiedetään, että te olette sama ihmisiä. Okei, okay, mä odotin se tunti, kaksi, kolme, neljä, viisi. Oli lähellä kello 6 aamulla sitten. Kaveri sanoi, Rasul, mitä tehdään? Mä sanoin, että se on kusettanut meitä, kyllä se ei tule varmasti. Nyt meidän mennään itse poliisiin ja sanoo, että me ollaan tullut yli raja tuo ja halutaan semmoinen. Täällä olla, tämmönen pakolaisena ollaan täällä. Niin. Just mä olin sanomassa, että tämä tuli semmoinen vihallu. Poika sitten me vastattiin siihen ja hän tuli hakemaan, oi, hän oli erehtynyt paikassa, anteeksi. Ja 8 tuntia me oltiin siellä ihan jännityksessä ja kaikenlaisia. Mahkukin on täällä, sano terveys. Joo. Sitten kyllä sen jälkeen oli 3 päivää, oltiin semmoinen van nimeltä kaupungilla ja sitten sieltä päästettiin Ankara. Ankaralta mentiin tuo... Ankara on siis Turkin kaupunki. Turkin pääkaupunki. Mentiin YK:lle ja selitettiin asiaa. Ja pahat tuurit kävi niin, että silloin kun me mentiin YK:lle sinne ilmoittautumaan, että me ollaan pakolainen, me emme halua sotaa. Siinä ennen kuin me mennään sinne, sota päättyy. Just ja sanottiin ketkä, että nyt tullut sodan takia takaisin kotimaahan. Ai! Joo. Ja sitten jouduttekö te lähteä sit sieltä niin kuin... Ei. Sitten me tehtiin semmoinen mielenosoituksia se YK:n edessä. Ketkä olivat vain armeijasta lähtenyt pois. Ja selitettiin, että me ennen sitä olemme tullut. Me olemme jättäneet aseet siihen. Meillä on kovat rangaistukset siinä odottavissa. Ja se hyväksyttiin, että ennen sota ketkä on päässyt tänne päin, sitten hyväksytään siihen. Sitten me 3 vuotta oltiin Turkissa. Kovat vuodet oli silloinkin, kyllä mä muistan. Ja sä puhut turkkia, jos mä oikein puhun. Puhun turkkia, sä selvisit Turkissa, ei mitään. Turkissa kyllä, mä olin töissä siellä ja sitten... Turkissa on niin kyllä puhelias ja puhumisten kanssa kyllä siinä, sitä kautta. Mitä sä päätyit sitten Suomeen Turkista? Joo, se ei ollut meidän päätös, eli oikeastaan tilanne oli näin, että YK:lle tulivat maat, esimerkiksi Kanada tuli siihen. Yeah. Eli katsoi meidän kansioita, mitä meidän keisit on. Ja ketkä oli käyttänyt aseita, se Kanada ei suostunut ottamaan niitä. Niin. Sitten 3 vuoden jälkeen oli, että Suomen ryhmä tuli siihen ja valitsi meitä. Silloin mä olin mennyt naimisiin, että tyttö, mitä olin melkein kihloissa Iranissa. Hän kävi mun nykyinen vaimo, Heidi Slimlin äiti, se oli näin. Se tuli Turkiin ja sitten me mentiin naimisiin ja odotusaika meillä oli silloin. Ja te menitte Turkissa naimisiin? Turkissa naimisiin mentiin jo, hän tuli äidinsä kanssa siihen ja mentiin naimisiin. Ja sen jälkeen ryhmä tuli Suomesta siihen ja haastateltiin meitä ja sen jälkeen hyväksyttiin meihin. Ja mä muistan silloin sanoa, että hei, te pääsette kylään silloin. Eli ei ole mitään kaupungin, se on Jyväskylä. Mutta eikö Australiakin ollut yksi, joka halusi ottaa? Ja Australia oli siihen, että meidän jälkeen, jos, eli Suomi ei olisi ottanut meitä, sitten meidän kaikki kaverit lähti Australiaan. Kaikki, se, ketä armeijasta oli lähtenyt. Niin pienestä kiinni, että niin pienestä, ei ole syntynyt. Mä olisin nyt, ei olisi kestänyt tarvinnut tätä syyssäätä ja talve kestämään siinä Australian lämmössä. No ei kaikilla tarkoittaa. Jengi ei olisi ollut täällä tänään katsoa leveliä vitsi, jos olisi täällä. Joo. Ja mä muistan silloin, kun haastateltiin meitä, sanottiin, mitä Suomesta tiedät. Niin. Ja mä tiesin silloin Matti Nykäinen. Matti Nykänen? Joo, mä tiesin, me nimettiin. Mä seuraan, lapsuudessa lähtien kyllä mä seuraan urheilua ja kaikki. Niin. Ja Paavo Nurmi mä esittin sinne, ne tykkäsin, ne ryhmät olivat siinä. Ja mä sanoin, Helsinki on se kaupunki ja Turku on toinen. Ja semmoinen perustieto, mitä mulla oli siihen aikana. Yleistieto. Joo. Melkein mä tiesin, että ne ovat hyväksyneet, että meitä lähtemään sinne. Sitten vuonna 1998 päivä lokakuuta. Me tultiin Jyväskylän ja seuraava kotimaata sinne syntyi. Ja tulitteko se sitten mistä maasta te tulitte Suomeen? Tulitteko Turkista vai? Ihan virallisesti, eli silloin kun tuo Suomi hyväksyi, että me oltiin ensimmäiset semmoinen
pakolaiset, mitä YK:n kautta Suomi otti vastaan silloin. Niin, niin, niin. Me oltiin ensimmäiset, me tultiin suoraan sitten tänne, meillä oli kaikki valmis, asunnot, kurssit ja kaikki. Eli vastaanotettiin tosi hyvin meitä. Ja miten sitten, kun sä tulitte Suomeen se ensimmäinen kerta, miten se niinku, teidän piti saada rahaa elämiseen, teidän piti saada, teillä oli asunto hommattuna valmiina? Joo, silloin oli valmiina. Ja miten sitten, kun esimerkiksi jos miettii, että jos mä joutuisin lähteä uuteen maahan, missä minkä kieltä mä en puhu, ja mun pitäisi käydä kaupassa siellä, mun pitää tietää, mistä mä saan rahaa. Miten kaikki tää niinku onnistuu? Tää on niinku... Joo. Eli kielin kannalta mä sanoin, että silloin kun me tultiin tänne, kaikki sanoi, että täällä on kovat talvet ja pakkasta. Mä sanoin, että nyt tämä mulla riittänyt. Sota, eli vallankumous, sota. Kaikista eroon. Turkin paikista eroon, mikä vaan. Tässä mä, täällä on turvallisuus, täällä on elämä. Mä elän tässä. Jos on keliongelma, mä anna olla. No ihan sama. Mä pärjän. Mä aloitin, silloin muistan teepaita ja yksi semmonen pieni fleece. Hyppäri laittin senne ja sitten aloitin juoksemaan joka ilta. Joka tunnin verran mä juoksin ja punnoriksi. Treenikokoelta. Mä teen. Ja siinä oli se sopeuttuminen mulle vähän kävi helposti sen takia, että meiltä kysyttiin joku sosiaalityöntekijä, että kuka haluaa harrastaa, mitä on harrastanut ennen. Mä sanoin, kyllä mä olen paininut ennen Iranissa. Joo, joo. Sitten mä pääsin Jyväskylän kuohun painiseurassa. Ja heti kun he huomasivat, että mä osaan painia, itse tulivat hakemaan minut autolla 3-4 kertaa viikossa sinne valmentajat. Ja heti mä pääsin valmennuksen siellä. Ja no sä aloit itse valmentaa? Joo, itse mä valmensin heitäkin vähän vapapainia, heillä ei ollut, heillä oli kerran suomalaispainia. Ja 3 viikon jälkeen sanottiin, että nyt on SM-kilpailu, TUL-kilpailu Simpelessä. Joo, sulla oli ainakin toi paini ainakin, kun sä oot valmiiksi ollut tosi hyvä painija, sä olit Iranissa no sulla on itse asiassa oma Wikipedia-sivukin, kelaa, mä näytän sen nopein tästä, jos tähän laittaa. Saat sä sen täys fullscreenille hetkeksi? Mä en tiedä, onko siinä sitä. Joo, mutta tässä Iranin mestaruuskilpailus hopeaa ja vuonna 2003 SM-veteraanikilpailus vapaapaini ensimmäinen sija. Sitten tässä mulla on näitä uutisartikkeli. Iranissa painu Rasul Dekhan tulmestariksi. Mitäs muut täällä on? Mikä on tulmestari? Dekhan taitaa vapaapainin. Tuossa on ihan väärin kirjoitettu suku, niin Vaajakosken kuohus. Sitten ootas hetki sitten. Joo. Liian nopeasti, mä en pysy perässä. Oota, tässä on kun armeijan ryhmäkuva. Sitten on näitä, ootas mä yritän katsoa se yhden Vantaan menestystä veteraanien MM-matolioissa. Tämä on veteraani. Ja sit, joo, mutta sulla on jotain näitä painijuttuja. Eteenpäin. Iranilaispainijat toivat kansainvälisyyttä. Tämä oli kilpailu, Vaajakosken vapaapainiin. Mikä on PM-kilpailu? Piirimestaruuskilpailu. Ja sit sä, jos joku ei tiedä, niin sä oot ollut mun tosi ekois musavirus 2016 vuonna. Oli pistä soimaan. Kuulit sä, mitä muu paja sanoi? Sit tuu mulle. Sit on tää kova tää. Tää banger. Paja, käytän nykyään XTLC. Sitä saan voimaa aina. Jos sä usko siihen. Joo, mut sä tulit Suomeen, sä sanon mulle kaikenlaisia hulluja tarinoita. Me mennään niihinkin kaikki, mutta halutaan aika sun elämänkerta käydä nopeasti läpi ennen kuin mennään näihin hauskoihin juttuihin. Miten sä tutustuit? Mä unohdan nimen. Pertti. Pertti, joo. Miten tutustuitte täällä Suomessa? Oliko se kauan aikaa sen jälkeen? Mä annan vuoro Pertti. Joo, Pertti. Me aloitettiin TQ silloin 92 tuolla Jyväskylässä ja oltiin sitten samalla luokalla. Ja luokalla aika pian sitten tupakkapaikalla tutustuttiin ja me oltiin itse asiassa koko tekuajan oltiin ihan kavereita ja sitten Rasulia yritin perehdyttää tähän suomalaiseen viinaottoon ja kyllä se oppi auttaa. Arvostaa, mutta kyllä se ihan hyvä maaperä meni ja oppi se vähän sen.
No niin. Kumpi sitten oli, tuliko koskaan vaiheessa tilannetta, että Rasuli oli sitten pöväälle vai oppiko se hyvin nopeasti? Ei, sitä ei luen kiitos ole tullut. Meillä on se veto ollut monta vuotta, että meillä on se painiottelu, että pidetään se painiottelu. Rypäämään. Siis olet painia, myös painia. Ei, ei. Niin syksyllä me painitään kyllä. Ja, niin, no joo, se mentää. Okay. Mä olen häviänyt tällä, mä sanon. Joo, ei, mutta kerropa, sä oot kerronut niin paljon kaikkia tarinoita näistä suomalaisista, joilla on ollut erilaisia olettamuksia susta, myös painissa sekä niinku sun ulkomaan taustasta. Haluatko kertoa jotain näitä, mitä tarinoita kaikkia? Tarinoita voin sanoa, kyllä on niin tai paljon. Mitkä oli isommat yllätykset, kun sä olit täällä Suomessa esimerkiksi? Suomessa iso yllätys, mä sanon, se kelin kannalta oli se, mitä oli niin pakkasta. Ja se kieli oli niin vaikea. Kyllä kielen oppiminen se oli tosi vaikea. Kauan sulla meni sitten? Että se niinku... Mulla oli onnen potku sen kannalta, että mä kävin se painiharjoituksen. Niin. Ja siellä puhuttiin jatkuvasti se suomen kieli. Ja joka toinen viikko mä käytin kisoihin. Ja niin, siellä puhuttiin. Se oli auttanut paljon. Ja kyllä virheitäkin tehtiin paljon esimerkiksi. Mä sanon, meillä oli yläkerrassa yksi naapuri, vaimon kanssa asui siellä, me oltiin jotain pari kuukautta tullut Suomeen. Ja. Joskus kutsui meitä, mä sanoin, mennään sinne, harjoitellaan vähän kieliä, ei mitään siinä. Niin. Mentiin siihen ja se miehen nimi oli Vessa. Mä oltiin vaimon Vessa kanssa siellä ja sitten mä yhtäkkiä sanoin tuo hänen vaimon, huomasin, että Vessa ei ole, mä en tiedä missä. Mä sanoin, missä on Vesa? Joo, hänen, oli Vesa hänen nimi, anteeksi, Vesa oli. Mä sanoin, mitä on Vesa? Hän sanoi, Vesa on tuolla. Mun pitää sanoa Vesa. Ja hän sanoi, mä sanoin, menin sinne eteenpäin ja oikealle. Menin sinne oikealle, ei ole, täällä on Vesa, ei ole Vesa. Hän sanoi, ei. Mä sanoin, ymmärrätkö mitä mä sanoin? Hän sanoi, mitä sä sanoit? Mä sanoin, missä on Vesa, sun mies? Hän sanoi, mun mies ei ole Vesa, se on Vesa. Ja siinä oli käymässä ostokselle visti. Mutta olet sä kuitenkin oppinut suomen kielen ihan hyvin, koska jos 92 olettiin kouluja, tuota, sä olet niin kuin pari vuotta opiskelua, niin sä kuitenkin pystyt käymään koulua jo. Joo. Puhuit sä sitten englantia? Heikosti. Ei, kerro se anoppi juttu. Joo. Kuuntelette. Meillä oli semmoinen perheystävä, Seppo nimeltä, Seppo Riikkonen. Eli ne oli niin ystävällisiä, auttivat tosi paljon. Mä sanoin, että mulla oli tosi helppo se sopeuttuminen, koska niin hyvät ihmiset kohtasivat minua ja mun perhe. Hän kutsui meitä joskus viikonloput sinne ja mentiin sinne ja joka toinen viikonloppu he tulivat meille. Eka kerta mentiin sinne, hän esitti perheensä. Tämä on Hilka, mun vaimo, se on terve Hilka, hauska tutustua. Tämä on Jarko, mun poika, tämä on Titta. Ja yksi vanha nainen oli siellä, hän sanoi, että tämä on mun anoppi. Ja Maria, muistaakseni. Ja sanoi, että Seppo, anteeksi, missä on anoppi? Hän sanoi, anoppi on vaimon äiti. Okei, mä sanoin, hyvä, mä muistan uusi sana, mä oppin. Sitten seuraava viikko mä kutsin heitä, kaikki tuli meille syömään ja käymään saunassa. Ja he tulivat sinne, mä näin, Hilka on siellä, Jarko, Titta. Ja mä sanoin, anteeksi Seppo, missä on sun apina? Hän sanoi apina, mä sanoin, joo, se runoilija apina. Mikä oli? Hän sanoi, hän ei ole apina, se on anoppi, mutta sama kuin apina. Ja Hilka huusi sieltä, älä höpöyttä Seppo, mitä höpöyttä sieltä. Tällaiset asiatkin kyllä. Sano se Leppävaara juttu. On paljon, niin kuin voidaan sanoa näin, että jos joku on varmasti samaa mieltä anoppia appiasioissa. Jotkut asiat on semmoinen suomen kielestä, että et sä pystyy oppimaan semmoinen sanakirjasta tai jotain semmoista. Niin kyllä. Esimerkiksi mä sanoin, että siellä oli Pertikin sanoma tottuun vähän semmoinen Suomen viinakulttuuri, semmoinen sanottiin pikkulauvanta ja semmoisia. Jyväskylän radion juontaja Juha Intika oli siinä. Me tutustimme ja tuli kaveriksi. Hän sanoi, että täällä on meillä semmoinen oluttuva paikka. Haluatko viikonloppuun mennä sinne pari olutta? Sanoin, okei, käydään sinne. Se oli lähellä kävelymatka meille. Niin. Sitten me otettiin pari olutta ja tutustuin monen ihmisten kanssa, että Rasul on täällä opiskella semmoinen ja on paininut täällä. Ja sitten se tuli semmoinen joka toinen kolme viikon välissä mentiin sinne. Joku viikon loppu mä menin sinne, että meillä on sovittu aika. Yksi mies tuli sinne, että sanoi, Rasul, terve, muistatko? Mä sanoin, joo, muistan, semmoinen vanha mies. Hän sanoi, ostaako mulla yksi olutta? Mä sanoin, joo, totta kai, mä ostin yksi olutta hänelle. Ja
Sitten veljet on 10-15 minuuttia, tiedätkö Rasul, mä sanon mitä? Mä olen persa auki. Mä sanon, mitä se tarkoittaa, persa on persa auki, onko hän homo? Mä sanon, ei, mulla on vaimo. Mulla on vaimo ja perhe, mitä se tarkoittaa? Sitten mä sanon, että se on sun oma asia, lähde pois. Mä ottiin lehtiä vähän lueskeen, sitten Juhain Tika tuli. Ja, se ei toimi sinne. Ja Markokin tuli sinne, että mitä Rasul? Kaikki hyvin, mä sanoin, kaikki hyvin, mutta se mies, vanha mies, mulla hävettä, se on homo. Sanoin, ei Rasul, hänellä on perhettä, me tunnetaan, se on tosi hyvä. Miksi hän sanoi, hän on persa auki? Se ei kuulu mulle, hän sanoi, Rasul, persa auki tarkoittaa, hänellä ei ole rahaa. Eli tämä asia sä et voi oppia, jos et ole ihmisen keskellä. Et voi mistään semmoinen sanakirjasta, semmoista löytyy. Ai vitsi. Tällaiset kyllä. Ei ollut helppo ja halpoa kielen oppiminenkin. Sekin kyllä hävittää. Kauan sitten meni, että, tai kuinka vuotta meni, että niin kuin puhuit suomea silleen, että pärjäsit ihan... Koska mulla on yksi hyvä, se on radiohaastattelu. Kato miten se puhuu suomea. Tässä on varmaan ihan alussa tässä suomea. Tää oli kolme viikkoa molitsua. ...totuttautumisen merkeissä ja viranomaisten pyynnöstä pakolaiset ovat tähän saakka saaneet olla pois julkisuuden valokeilasta. Nyt on ensimmäisen radiohaastattelun aika. Tapaamme pakolaisen, jonka nimi voi lähiaikoina tulla hyvinkin tutuksi, varsinkin... No, ei lähiaikoina, mutta nyt ainakin. Ja minä olen Rasul, minä olen iranilainen, minä asun nyt in Finlandia. Finlandia. Suomi, Suomessa, omenta tervetuloa. Mitä kuuluu? Kuulostaa intialaiseen. Hauskuu tutustua. Hän on siis Rasul Deghan Jyväskylän maalaiskunnasta Palokasta. Hän sai nimensä lehtiin ensimmäisen kerran alkuviikosta, ei siksi, että hän on pakolainen, vaan siksi, että hän otti ja nappasi simpeleillä TUL:n vapaapainimestaruuden 57 kilon sarjassa. Te asutte siis, missä päin Jyväskylä? Palokassa? Palokassa, joo. Tämä oli kolme viikkoa, että neljä viikkoa mä olin Suomessa silloin, kun mä haastattelin tämä radio. Oho, aika hyvin Suomeen ja siinä. Te asutte Jyväskylä, kuinka kauan te asutte sitten? 10 vuotta. 10 vuotta. Te lähditte 2000, siis... 2001. Paremmin kuin Jeff. Paremmin kuin Jeff. 2000 te tulitte Helsinkiin, ei kun Myyrmäkeen muutitte suoraan. Oliko näin? Ei, me oltiin Konolassa. Konalla. Ja sitten Konolassa muutettiin se, mikä olipa, se Rajatorpa, ja Rajatorpasta Vapaalla tällä hetkellä, mutta sä olet käynyt kyllä siinä. Niin, kyllä. Joo. Joo. Ja toi, te muutitte 2000 tuonne Vantaalle, sä synnyit 91. Ja sä oot... Paljasta kaikki vaan loppujen lopuksi. No, mutta sä oot sanonut se. Mut siis, sä kävit itse kouluun Konalassa, sanoit. Silloin kun te asuitte Konalassa, niin sä olit jo... Minä tuli kolmas... Ei puhuta musta nyt! Ei, kun se on sun paija, mä ei se on mun... Se on mun paija haastattelu, no jätäkää... Joo, mutta... Minä tuon tuo synnytyksessä, mä muistan semmonen, että silloin kun hän syntyi, me tultiin tuo Lärin äidin kanssa Jyväskylän keskisairaalassa. Oli niin paljon lunta, mä en voi nyt löydä tuo auto. Niin. Niin paljon oli... Se oli tullut ihan kokonaan auto. Puista kaikki, katso mikä se on. Ja se oli lokakuun alussa kelaa. Joo, se on lokakuun 9. päivä. Nyt on lokakuun 22. päivä, ei ole mitään. Ei mitään, kyllä ilman on muuttunut ihan... Tosi paljon. Hei, haluat, että mä sanoin jo tuolla jengille, että kysyy mielipidät sulta eri asioihin, tällaista näin. Mutta mä haluan... No sä tiedät Milan Jaffin, tiedätkö? Joo, tiedän. Joo, mitä mieltä sä oot Milan Jaffin? Mun mielestä se on erittäin hullu. Se on semmoinen tyhmä hullu. Se mies, siellä on kyllä se älykäs poika ja voi pärjää mistä vaan asiasta, mutta se on mennyt harhaa. Hän ei tiedä mitä haluaa elämässä. Se harmittaa minua joskus. Jos olisi semmoinen tilanne ja tilaisuus, kyllä mä haluaisin jutella sen kanssa ja antaa vähän vinkki, että mitä voi tehdä kyllä. Niin. Ehkä, mä en tiedä, se menee harhaan ja se ei elä pitkälle mun mielestä. Jos se täyttää 30, se on onnellinen ihminen. Niin. Mitä mieltä sä olisit meidän nyrkkeiluottelussa näin painijana? Sä oot harrastanut painiin, sä tiedät paljon. Sä oot tosi hyvä painissa, sulla on kuitenkin Suomen mestaruus. Tää oli epäreilu mun mielestä. Kato, jokaisesta urheilussa nimenomaan tuo nyrkkeilyssä ja painissa tuo
painon mukaan mennään eteenpäin. Niin kyllä. Mutta sä oot itsekin paininut isokokosi vastaan, korston olen vastaan. Olen vastannut, joo. Oletko kertonut, miten sä oot päätynyt, jos on jotain vedonlyöntiä, jotkut isot korstot tuli joskus sulle sanoa, jotain 100 kiloa. Joo, kyllä. Joo, mä Milanillekin lähetin viestiä tuo jätinin kautta, että hän saa 500 €, jos pystyy vain 2 minuuttia olla mun edessä, jaksaa, jos 2 minuuttia. Ja mä muistan tämän, mä en tiedä, tiedätkö Milan tästä mitään, mutta... Mutta tota, koetettiin miettiä silloin, Milan Jeff vastaa tota, Rasul nyrkkeilymaksimme. Faija haluaa aina niinku, taistella mun vihollisten kanssa, jotenkin sä aina ei, mutta se on isä hahmo, mitä sä oletat. Mutta muutenkin mä olen varma, että vaikka olen 58-vuotias, kyllä varmasti hän ei jaksa 2 minuuttia mua edessä. Jos 3 minuuttia menee, se kuolee varmasti. Milan Jeff, jos sä näet tämän, think about it. Vaan. Me ollaan puhuttu tästä aikaisemmin, mutta... Sä lupas miettiä silloin, mutta... Mieti, 58. Niin siinä voisi olla seuraava tuusmo. Joo, mä sanon yksi juttu, mitä Mila sanoi, että mä olin joskus Norjassa töissä ja yksi iso jätkä, semmoinen 95, Norjassa. Missä päin, oliko pohjoinen vai? Oslon lähellä vissi oli jossain ja hän sanoi, että mä olen kuullut sulle, että mä haluan painia sun kanssa, 95-kiloinen semmoinen. Ja kyllä painijat tiedä, mitä raskampi semmoinen vastustajatelus sinua kohtaan, se on helpompi voittaa häntä teknikan avulla. Mä sanon, okei, okay, mä olen valmis, mutta mulla on yksi ehto siihen, että otetaan videona kaikki ja laitetaan YouTuben ja otetaan tuomari siihen, matto painissa painitaan, eikä mitään kadulla, semmoinen. Kyllä mä olen valmis, jos sä voitat, saat 500, jos mä voitan, mä saan 500. Hän sanoi, okei, okay, tehdään näin. Me sovittiin ja tultiin Suomen, mä varasin semmoinen sali, mitä vuokrasin sitten, että mä voin, että perjantai voi tulla semmoinen kello 5 aika siihen. Mä soitin aamulla hänelle, kyllä hän on valmis, hän on tulossa siihen. Mä sanoin, okei, okay, mä odotellaan tässä, tuomarit ja kaikki olen järjestänyt. Ja kello 4 oli, hän soitti mulle, jatko mitä Rasu, mä oon ottanut vaan viineen. Annetaan olla, okei, okay, se jää siihen vaan. Et otitteko koskaan sit sitä matsia? Ei tullut. Ja kerran oli vain ammattikoulussa, mä muistan sekin kyllä. Ennen kuin mä pääsen teku, mä opiskelin tuo metallialla ammattikoulussa muutama kuukautta, en jaksanut enempää. Että siellä oli kaikki, mä olin 27-vuotias ja kaikki 15-16-vuotiaat lapset ja 17-vuotiaat. Niin. Ja kiusaus oli paljon, että ennakkoluuloja oli paljon, että maahanmuuttajilta tai pakolaisilta ja niillä ei ollut mitään tietoa. Ja joku oli aina kiroillut, sanoi jotain ja leikeli ja semmoinen. Mä en välittänyt, mä sanoin, että lapsia. Ja sitten joku päivä mä olin kävelemässä työpajassa, hän heitti jalka mun jalan eteen ja mä kaatuin siihen. Mä sanoin, hei, mitä sä haluat, mitä sä väittät? Hän sanoi, mä haluan tappella sun kanssa. Mä sanoin, minkä takia? Hän sanoi, mä en tykkää sunusta. Mä sanoin, sun oma asia. Mutta mä en tappele sun kanssa, mä en tykkää. Hän sanoi, mennään painimaan sitten. Mä painin sun kanssa. Oho, hyvä asia. Mä sanoin, että okei, okay, osaatko painia? Hän sanoi, kyllä hän on harrastanut 6 kuukautta. Mä sanoin, kyllä se ei riittää. Hän sanoi, okei, okay, mennään nyt painimaan, jos ei riittää. Sitten mentiin pihalle. Hän sanoi, hei, tulkaa, mä haluan tämän mamutin kanssa painia. Tulkaa katsomaan. Mentiin siinä. Urheiluopettaja tuli siinä. Laitettiin sinne pehmyttä, mitä on siinä. Laitettiin vierekkään siihen ja hän tuli siinä. Mä sanoin kysyä, että haluatko vapapaini vai kielikausumaa? Hän sanoi, mitä sinä haluat? Mä sanoin, mitä sinä haluat? Sano vaan. Kyllä aloitettiin paini. Mä otin jotain alle 30 sekuntikin. Hän oli alhaalla siihen. Hän nousi, sanoi uudestaan. Sitten taas sama juttu ja se meni sinne. Ja hän sanoi, että nyt me ollaan kavereita. Mä en halua tyhmää kaveria. Mutta kyllä tuli kaveriksi hänen kanssaan. Seuraavaksi mä lähtin pois sieltä vähän ajan päästä ammattikoulussa tekoon opiskelemaan. Kadulla mä näin, hän oli armeijan vaateella. Silloin kun mä näkin, että Rasu tuli haalamaan minua ja sitten tämä on mun paras kaveri, mitä Jyväskylässä on ollut. Ja tosi kilti poika. Joskus ei saa välittää niin paljon, jos joku tulee sanomassa mulle. Ja niin. Sun pitää itse taistella se. Sulla on taito siihen. Niin kuin sanotaan, alkoholin juomaan taito. Mun mielestä meikäläisen maahanmuuttajana pitäisi meilläkin olla taito. Näyttää meidän hyvä puolia. Joo. Jos joku tulee sanomaan, ei neikin, onko meidän verolossa auto tai asunto. Sillä pitäisi olla ihan pehmässä. Ei pitäisi lähteä vaan haukkumaan tai riitamaan. Ottaa sitä. Se sanallinen ylä. Tai niin joo, kuin... mulla on sattunut niin paljon. Yksin esimerkiksi taas Jyväskylässä mä sanoin, mä olin Kuokkalassa, missä on se Jyväskylän
fysiikan laitos, yliopisto. Siellä yksi kaverin synttärillä mä olin silloin, mun vaimo oli raskaana sitten Miladia silloin. Ja mä olin tulossa takaisin kello 12 yöllä, semmoinen Palekan tiellä oli semmoinen mutka, semmoinen tie. Ja. Ja siellä mä näin yksi semmoinen humalainen tien keskellä, että mä jarrutin, niin oli lähellä osua siihen se kaveri. Ja mä sanoin, että hei, tule kyytin, mä olen menossa saman tien. Sano, mitä vittu pakolainen, saatana, minkä voi se? Okei, mä sanon, mä olen vittu pakolainen, tuu kyytin, ei mitään, mä olen menossa saman tien. Oletko tosissaan? Mä sanon, olen tosissaan kyllä, tuu vaan. Otin mukaan, siinä oli jotain 15 minuutin matka, 10 minuutin matka, juteltiin. Miksi te lyötte niin kovaa ihmisiä? Joku oli lyönyt hänet siinä baarissa. Mä en ole lyönyt ketään kyllä. Mä asun Palokkaissa ja mun vaimon kanssa. Ja, sitten juteltiin. Hän pysäytyi täällä, mun asunto on täällä. Hän sanoi, että tiedätkö mitä? Mä sanoin, mitä? Sä olet maailman fiksun pakolainen. Tule mennä kotiin, mulla on viinaa. Mä sanoin, ei kiitos, säkin olet maailman tyhmin ihminen. Ihan 10 minuutin sun ajatukset muuttuu. Mielipiteet vaihtuu kuin sukat. Joo, ja myöhemmin kyllä mä näin se oluttuvassa tuolla hänet kerran tuli sinne. Yhtäkkiä mä huomasin, 3 olutta tuli siihen tarjolle. Se kaveri nosti kätet ja ottaa mun puolet. Ja vielä antoi mulle yksi polkupyörä, mä muistan silloin. Antoi me polkupyörä? Joo, hän on ylimääräistä, oli se tuo kotona, anna mene polkupyörällä, se on sun oma. Niin helposti voi kyllä. Kun mä haluan joskus vaan puhunut paljon, että just näet, miten se on kohdannut tämmöisiä henkilöitä, että oliko siihen aikaan niin kuin, no Jyväskylässä mun mielestä on ylipäänsä kilttejä ihmisiä, ystävällisiä ihmisiä, mutta oliko siihen aikaan, suhdaututtiinko pakolaisia jotenkin eri tavalla kuin nykyaikana, vai oliko se, niin kuin, tiedätkö yhtään itse sun perspektiivistä, miten? No, se mitä mä muistan, niin mulla itsellä nyt on sillä tavalla, että jos on kaveri tai tuttu, niin se nyt sillä ei mitään väliä, mistä mä oon kolkusta se, mutta kyllä mä muistan, että meidän luokalla oli kyllä, siellä oli sellaisia tyyppejä, että niillä oli oikeastaan aika karu suhtautuminen. Niin. Vaikka silloin niin kuin maahanmuuttajia ei siihen aikaan vielä kovin paljon ollut, eikä varsinkaan Jyväskylässä. Niin. Eli mä itse muutin kerran, tai menin Keravalta lähin sinne opiskelemaan, niin Keravallahan oli silloin, tietysti oli somalaita, ja sitten oli näitä venäjän inkeriläisiä, näitä oli tullut. Niin. Mutta eihän Jyväskylässä oli todella vähän, että se oli ne, joilla oli antipatioita maahanmuuttajia kohtaan, niin kyllä ne näytti sen. Niin. Oliko muutenkaan sitten 90-luvulla, ei tarvitse varmaan maakunnissa, oliko niin paljon sitten, oliko se enemmän sitten pääkaupunkiseutua? No se oli pääkaupunkiseutua, ja kyllähän Jyväskylässä, no enpä mennä sitten Jyväskylän ympäristöön sen, kun mä tiedän, mutta ei Jyväskylässä paljon ollut. Mitä sä asuit sitä? Nykypäivänä. Teillähän oli, eikö teillä oli jotain juhlia, bileitä, oliko teitä paljon silloin? On meillä, pidettiin uuden vuoden juhlaa vissiin silloin, tarkoitatko sen vai niin, mutta musta tuntuu, että kun ei, en, no ilmeisesti en nähnyt ympärillä, mutta ei niitä niin hirveän, ei silloin niin paljon ollut. Nyt niitä on joka paikassa tullut. Joo, en mä tiedä mitä sä tarkoitat, eli joutuisitko selittämään. Eikö niin, että mä, eikö siinä, että kun sitä aikaa kun me oltiin Jyväskylässä, joo, niin maahanmuuttajia silloin ei ollut niin kuin siinä, tietenkään läheskään siinä mittakaavassa kuin nyt on. Ei ollut. Kyllä mä sanoin, että me oltiin jotain 17 perheettä, mitä tultiin Palokkaan. Jotain 20 luokka oli kuokkalaisia. Lehdissä luki jo, että te olette ensimmäisenä ainakin kiintiöpakolaisia. Ensimmäiset kiintiöpakolaiset, me oltiin sinne, kyllä mä muistaakseni semmoinen. Oliko sitten paljon muita iranilaisia, vai oliko niin kuin nämä 17 perheitä, oliko ne kaikki iranilaisia? Iranilaisia oltiin kaikki, ja oli vähän vietnamilaisia, mitä ennen ollut. Vietnami, siellä. Joo, muistin. Ollut siellä, mutta ei ollut muita mun mielestä. Meidän luokallahan oli, no, Tansaniasta oli se yksi. Tansaniassa oli se, mikä sen nimi oli? Joo. En edes tunnu musta, mutta terveisiä sinne kuitenkin. Se tuli opiskelma, ei ollut pakolainen. No se oli jonkun aika. Se oli jostain, miten se sanoi, kun siltä kysyttiin, että niin sanoi, kyllähän te hyödyttää olla täällä, että eno maksaa jotain sille rikasille. Haluaisin kertoa itse asiassa tuosta, kun tässä Suomessa niin kun maksataan hyvin pakolaisille. Eikö yhdessä vaiheessa, kun sä opiskelit, sä huomasit, että miten se meni, että jotenkin saat enemmän tukirahaa kuin tätä? Eli mä voisin sanoa, että mulla oli semmoinen tavoite, että mä en tykkäänyt käydä sosuussa ja sitten ottaa rahaa. Ja haluaisin vähän itsenäistyä semmoinen. Eli Pertikin oli tietoista, eli mä olin tekemässä lopputyö. Sitten mä menin tuon Jyväskylän yliopiston fysiikanlaitoksella ja sieltä mä saan työtä myös. Niin. Eli koulun jälkeen menin töihin ja sieltä mä tienasin vähän rahaa. Ja sitten silloin kun valmistuinkin, olin samassa paikassa töissä.
Ja yhtä aikaa mä huomasin, että nyt kaverit kaikki matkustaa nyt, menee johonkin pohjoiseen tai käy Amerikassa tai Saksassa, millä rahalla nyt mä olen töissä. Ja silloin kun mä olin töissä, sitten mä maksoin vuokrat, päiväkoti, kaikki kustannukset ja sähköt ja kaikki, mitä niin kuin normaalisti menot. Pitäisi maksaa, kyllä, se on normaali. Ja vaimo sai silloin 17 markaa vain työttömyyspäivärahaa, sen takia mulla oli vähän korkea palkka silloin. Niin. Ja sitten mä sanoin, että mitä ihmettä nyt. Mä olen opiskellut, mulla on opintolaina ja kaikki. Ja kaveri on siellä, ei oppinut vielä kieltä. Ja hänelläkin on yksi lapsi. Se, mitä rahaa jää elämiseen hänellä? Hänellä on enemmän kuin minulle. Hänellä maksetaan vuokra, maksetaan kaikki. Ja mulla mä laskin siitä, että jos mä jään työttömäksi, mulla oli jotain 230 markaa enemmän jäisi, jos mä olisin työttömänä. Ja mulla on nyt niin paljon opintolaina. Kaikkea. Ja sitten töissä olen ja vielä vähemmän. Ja mä en ole käynyt, kerran kävin Helsingissä. Muut kaverit oli käynyt mihin vaan. Hyvät sosiaaliturva oli. Mikä nämä on? En halunnut silloin. Eikä tyykään, enkä miettinyt sellaista. Mutta siksi mä menin sitten työnantajan luona Jukka Pekola, se oli apulaisprofessorina silloin. Mä sanoin, tiedätkö mitä, nyt tällä rahalla mä en pärjä. Miten te pärjäätte, että nyt mun palkka ei riitä, tämä on mun tulo, tämä on mun kustannukset. Eli mulla jää vielä vähemmän kuin jos mä olin työttömänä. Otti lista, siinä oli ensin hän, Antti Paalanen oli vai sitten. Mä olin neljäs, meillä oli 16 se ryhmässä, tutkimusryhmässä. Mä olin neljäs paras palkansaaja silloin. Neljänneksi paras. Jotain 14 000 markat silloin mä sain silloin. Se oli hyvä palkka. Niin. Mutta se ei riittänyt siihen kyllä. Mutta sen jälkeen vaimo lähti opiskelemaan, hänkin pääsi töihin, vähän tilanne vähän muuttui. Niin, mutta sekin ei ollut mitään syytä, että mä jään työttömäksi tai käyttöön. No, silti käytiin töissä ja pakko painaa nimenomaan. Aina, joo. Ja mä on tehnyt paljon erilaista duunia. Mä en tiedä, haluaisin ainakin, sä oot rakentanut laivoja, Costa Rica-laivassa olit mukana siinä. Joo. Eli, ja sit sä oot ollut Norjassa öljyjutuissa tekemässä. Joo, eli äsken tuo Pertti kysyi multa, että mitä siihen. Että se koulun kautta, mitä mä olin, mulla oli semmoinen todistus, mitä mä sanon, se on tuotanto-automaatioteknikko. Oliko sinullakin sama? Joo. Ja silloin kun mä valmistuin, Pertti lähti jatkamaan opiskelua, se meni insinööriksi sitten puolelle. Ja sitten mä saan sen Jyväskylän yliopiston töitä. Ja silloin kun työt ei riittänyt, silläkin tuli vähän erimielisyyttä työnantajan kanssa ja en halua selittää sitä, huonot asiat oli siihen. Niin. Ja sitten mä itse lopetin se työ, jätin sinne ja joku sanoi, että nyt Norjassa tiedätkö paljon, maksetaan hyvää rahaa ja semmoinen. Mikä homma? Mä sanoin, mikä homma vaan mä voisin tehdä, mutta mä haluan vähän, elämä vähän muuttuu ja menee vähän eteenpäin. Lähditkö sitten Suomesta Norjaan silloin töihin? Suomesta Norjaan löydettiin joku kautta, kaverin kautta ja sitten mentiin sinne. Aloitettiin se putkien eristämisestä semmoinen. Niin. Semmoinen. No, mä laitan sua. Joo. Eli öljyputkien semmoinen tuo putken eristäminen kaikki ja olin 3 viikkoa siellä ja 2 viikkoa Suomessa ja 3 viikkoa oli vasta kun mun 3 kuukauden palkaa. Aloitin semmoinen reissu muutama vuotta. Siis 3 viikossa? Saan 3 kuukauden palkaa, mitä oli Suomessa. Ja mä tein sen reissun muutama vuotta, semmoinen 3 viikkoa siellä, 2 viikkoa täällä ja 3 viikkoa siellä. Ja kaikki lennot, ilmainen, ruoka, ilmainen. Ja maksu sieltä kaiken. Ei maksa mitään, vain me tekee töitä, otat palkan. Joo, lähdet. Mutta siihen myöhemmin mä huomasin, että siihen on, ei maksettu meillä vähän veroja, maksettu vähemmän kuin mitä Norjassa pitäisi maksata, mutta ei ollut se. Sitten mä tulin takaisin, että minä tulin kasvanut ja toinen lapsi tuli, mahku tuli. Ja vaimo valitti, että nyt tosi vaikea hoitaa näitä, varsinkin millä mahku oli niin villi. Niin Haluatko kertoa musta, minkälainen mä olin lapsena? Haluatko kertoa vähän? Joo, minä tulin. Tosi semmoinen kilti lapsi, mä sanoin kyllä. Niin. Ja mahku oli sitten. Mä muistan Miladista, että annoin se viikkoraha, oli tapana. Mä sanoin, Milad, ottaa tämä raha. Mä sanoin, en halua rahaa. Mä sanoin, miksi, mene vaikka koulussa joku ostaa jotain. Sinäkin ostaa. Mä sanoin, mä en tarvitse rahaa. Mä syön ruokaa kotona ja koulussa on ruokaa. Mä en tarvi. Mä väkisin melkein annoin hänelle rahaa, että se on taskussa. Päinvastoin mahku. Ja mitä annoin, hän ei riitä. Ja nykyäänkin kyllä se vielä
Onko se vieläkin tilanne sama, että toinen on samanlainen? Melkein kyllä se ottaa auto ja sitten vie sinne, ei viitti laittaa bensakin siihen. Tyhjennä se ja tuota. Mennään mahku. Kuuntele, mä puhun paljon kaikkea. Mun faija siis seuraa näitä meidän jaksoja aktiivisesti. Joo. Sä tiedät kaikkien henkijuttuja, mä selitän täällä. Sulla on paljon yliluonnollisia kokemuksia tällaista. Mutta haluatko sä kertoa mulle, miten vilkas mielikuvitus mulla oli lapsena? Mitä kaikkea mä selitin, että mut piti viedä jonnekin? Joo, minä en muista. Se haluaisi sitten yöllä ainakin pitäisi joku tarina sanoa hänelle. Normaali tarina ei riittänyt hänelle. Pitäisi joku avaruudesta sanoa tai semmoinen. Ja hän kyselikin vielä. Eli mä nukku poikaansa, ei, mitä sitten, mitä tällainen? Siis Milad on kysynyt pienestä pitäen avaruudesta. Joo, avaruudesta ja kaikki asioista ja niin paljon, että se kyllä, joskus mä menisin hulluksi, että ja täällä sanoo riittää, mä sanon, anna se kysyä ja oppi jotain, vaikka mä en tiennyt oikein vastaus, miten se oli. Niin. Ja se Slimmillin juttu oli semmoinen, että kyllä se oli 12-13 vuotta, niin se kirjoitti jotain Slimmillin ja laittu seinälle. Ei, mä ollut Slimmillin olemassa, mä olin oman nimi tai joku oot. Jotain kirjoitti. Mutta mikä se juttu oli? Että mä olin nähnyt karhuja jossain ja mä selitin niistä. Joo, sillä on semmoinen tuo mielikuva semmoinen korkealla. Sitten mielikuvitus. Mielikuvitus, jossa potki ovi sitten, isä, mä näin karhu tuli sinne ja kätteli mun kanssa ja sitten mä sanoin, mennään meille. Hän sanoi, kun menee isälle, sanoi, anna kun lupa. Miksi se valehtelee niin ihan selvästi ja mielikuvitus ei niin paha. Ja sitten kerran meni se roskakorin päälle, se oli hyppäinen, hän ajatteli, että hän on Superman tai joku Batman, mitä se on. Se oli hyppäinen tällaisen joku... Oliko pyyheen laitettu viitaksi? Ei, jotain semmoista, joku naapuri otti, että hän oli ihan tuo veressä sitten kädessä, mutta se hyppäsi sieltä. Miksi hyppäsi? Mä olin super, mä haluaisin hyppää sieltä alas. Aivan. Ja tällaiset kyllä oli paljon millä tavalla. Okei. Nyt mä haluan, että sä kerrot sun. Yksi, mitä mä unohdan, oli, että sä sanoit, että kun sä tuijotit kuuta, että sulla oli jotain. Haluatko kertoa siitä? Joo, mä en tiedä, mutta mä oikein olen kuullut ainakin tuo mun äidiset ja vanhin sisko ja itsekin muistan jotain. Mä olin jotain 7-8-vuotiaana ja muistan silloin telkkarissa näytettiin se avaruudesta joku elokuva oli siinä, mä en tiedä mitä sen nimi oli. Captain Surprise oli se näyttelijä muistaakseni. Ja sitten mä katsoin kuussa, onko siellä asuu ketään ja semmoinen, mä katsoin siinä. Sitten mä en muista, mä näin, että siellä ihmisiä on siellä ja joku lähettää joku ketju sieltä tai naruiko alas ja tulee alas siis ihmisiä kuusta sieltä. Saat... Joo. Ja sitten mä jäin siihen ja mun kaula jäänyt tämmöiseksi, tällaiseksi. Sitten äiti selittää, että ja valu sitten tuo kuola. Räkä sieltä tässä, tänne ja vietti minut tuo sairaalan. Ja sitten lääkäri oli antanut jotain rauhoittavaa ja se oli mennyt ohi ja joka kuun alussa, silloin kun täydellinen kuu oli, sama juttu, mun pää oli kuun suuntaan ja sitten jää semmoinen jumissa, viedään lääkäri. Tuleeko vieläkin tänä päivänä? Ei, se oli 5-6 vuotta peräkkäin. Sitten se lähti, äiti sanoi, me tehtiin lupaus joku imamille, kenelle mä en tiedä. Ja se on lähtenyt pois. 5-6 vuotta peräkkäin kyllä on se joka kuu ja ei pystynyt täydellinen kuu. En pystynyt liikuttamaan, ihan jumissa. Sitten sit toinen juttu sun suku on kyllä tosi erikoinen. Hold on. Okei, meidän jumi tuohon kuuhistuu. Mutta nyt kun sä oot tullut Iranista tänne ja miettinyt sitä, että oot sä kuinka usein sitten käynyt Iranissa, tuleeko käytyä takas? Ai niin, sanois, että sä oot pystynyt mennä Iraniin, kun sä olit sotapakolainen. Niin joo. Niin sitä mä olin just, kun on tämmöinen sotatausta. Kesti 17 vuotta, että mä en pystynyt menemään sinne. 17 vuotta? Joo, sä oot nyt sotakarkuri tai sotan nimetin sellaiseksi. Se oli vielä paljon sukulaisia siellä. Joo, oli paljon sukulaisia, mä en voi mennä ja se ihan oli tosi vaikea ajat sitten, että tulee koti-ikävää ja nyt kaikki järjestetty, eli sulla on perhe ja lapsi, mutta tulee semmoinen lapsuuden aika, että menet sinne. Katso koulukaverit, mitä tekee äiti tai isä tai sisarukset. Kyllä tosi oli vaikea. 17 vuoden näkeen, näitkö sitten, kerkisitkö nähdä oma äiti? Joo, mä menin sinne. Äiti oli käymässä meille kyllä, mutta mä menin sinne ja kyllä mä menin täyttämäksi lentoasemalle. Että kun mä näin sinne. Niin pääsin. Meni paha olo tuli ja... Ja siitä laulamisesta, Miladin laulamisestakin on semmoinen juttu, että... Ei, mutta kerro. Ei mitään. Eikä se ole nähnyt, että joskus mä olen
itsekin laulanut joskus Iranista lähtien. Joo. Häijuhlissa semmoinen. Ja silloin kun sä puhut 17 vuotta, mulla oli tosi kova ikävä äidille. Sulla se laulu. Joo. Kaipaan sinua. Semmoinen se on. Mä keksin itse ja sitten tuo semmoinen äidille joku kappale. Mä en tiedä, jos minä teit tykkää, mutta haluatko mä vähän tulen sitten, että nyt miten se tulee. Se on kestettävä. Vaikka nyt 58-vuotias ihmiselle vähän naurattava, että äidille on ikävä. Ikinä. Äiti on äiti, äiti on aina aina rakas. Sata kaipan sinua, äiti, äiti, kaipan sinua aina, aina. Hala minua kerran vielä, hala minua. Hoitit minua aina, aina. En mä tajunnut siitä koskaan. Anna anteeksi, äiti. Sydämenin kuningattareni, äiti. Rakastan mä sinua aina, sen saat tietää. Kaipan sinua, äiti, äiti. Näin menee. Yes, yes. Aplodit, sulla on hyvä ääni, vallahan mä sanon. Sulla on hyvä ääni. Miksi sä rupeat tekemään musiikkia? Mä sanon mäkin. Miksi sä teet fittiä? Miksi sä otat mun kanssa studioon? Mulla ei ole kannusta ja katso, vaimo sanoo, että jos sä laulat, mä teen hajan avioero. Ai mikä? Mä en tiedä, hakeeko vai ei. Mut sä teit tämän biisin sun äitille? Joo. Ja suomeksi? Se tuli vain suomeksi, semmonen iranlainen biisi oli ja mä käänsin. Suomeksi eri sanalle, että sanat ei ole samanlainen, mutta musiikki ja rytmi oli semmoinen, mitä sieltä. Mutta vau, wow, pakko sanoa. Ei voi, siis äitille aina. Ei kuka kannusta meitä, mutta tekisin semmoinen hyvä kappale. Joo, jengi tykkää, se oli hyvä. No niin, hyvä. Joo, tykkäsin, mulla on toinen kappale vielä. No, siinä rauhassa meillä on vielä lähetystä jäljellä. Onks meillä taatella? Ette kukaan syönyt vielä? Täällä on syötävä. Kato, jos kappale tuli, sen perässä pitäisi olla semmoinen kuin tarina. Eli tämä toinen kappale, Elämä on lyhyt. Mitä on se tarina, on se, että Suomessa on tietenkin tiedä, että oli niin paljon avioeroja. Tutustui kaverin kanssa pari vuotta, ei avioero, tuo avioero. Ja mistä tulee tämä? Miksi ihmiset unohtaa ne ajat, mitä joskus ovat olleet rakkaita toisianne? Ja minkä takia se vähän mua tuli semmoinen ihmeellinen asia. Ja tämä kappale taas, silloin kun Norjassa olin, tuli mieleen, että joku kappale voi löydä, että vähän antaa ihmiselle vähän virta, että ihmiset jatkaisi vielä eteenpäin, jos elämä on vaikea. Heti ei haetana vielä. Ja muistuttaa heille, että ensimmäinen tapaus, ensimmäinen tapaaminen, että he rakastivat toisiansa ja semmoinen. Ja sen perusteella, että tämä kappale tuli, että mä sanon, ensimmäinen ilta tuntuu niin kivalta. En mä voi unohtaa, en mä voi unohtaa. Kun katsoin silmäsi, heti mä rakastuin. Vasta mä tajusin, mitä on rakkaus. Olihan meillä kiva, miksi jättit minut? Missä sä olet nyt? Missä sä olet nyt? Elämä on lyhyt, pidetään hauskaa. Jos. Kun on mahdollista, kun on mahdollista. Me tehdään sun faijalle soppari, me tehdään sun faijalle soppari. Suoraan. Mä lupaan musiikki. Vieläkin se jatkuu, että kun tuntuu pahalta, katsotaan maailmaan, mihin on menossa, mennään siitä vastaan. Kun tulee ikävää, lähtetään matkalle, kyllä se auttaa. Kyllä se auttaa. Tiedätkö mitä? Elämä on lyhyt, pidetään hauskaa, kun on mahdollista, kun on mahdollista. Mä voin lyödä veto, että Mahku laulaa tällä hetkellä tuolla. Eikö niin, Mahku? Mä olen laulanut tekuaikana. Ei, sä laulut tekuaikana, mutta nyt on. Nyt on. Hirsten juhlissa kyllä mä laulasin. Tässä on buki nyt tässä kamerassa. Se kuitenkin sammuu itsestään. Se sammuu itsestään, ja mä en tiedä, se piti olla fiksattu. Ja no niin, voidaan käyttää se 10 minuuttia, mikä se on päällä. Joo. Joo. Siis eikö se ihan laitettu 30 minuuttia, mutta silti sammuu? En mä tiedä, sauna. Joo, no ei se kyllä nytkään ole päällä, mutta ei haittaa. Anyway, ei, no, mutta se ei näy tässä. Ah, joo. Niin, mä halusin kysyä, mun laulu ei mennyt siihen, ei ollut.
Ei, laulu oli, ei mitään ongelmaa, siis vaan toi kamera, jos mä oltaisin saanut ekstra kamera. Niin tota, mä olisin kysyä, että sä, sun suvussa on kyllä kaikenlaisia tosi mielenkiintoisia hahmoja. Mä en tiedä, haluatko niistä kertoa, mutta mä ainakin uskon, että mun huumorintaju on tullut sieltä sun suvun puolelta enemmän, koska sulla on tosi hauskoja serkkuja ja muita. Ja tosi ihmeellisiä. Sulla on oliko sun isoisä eli kuin pitkään se eli? Kerro vähän sun suvusta, se on mielenkiintoinen. Ja sulla on iso suku kanssa. Eli mun isoisä eli oli muuttanut se Venäjältä, eli Moskovasta, kiitos. Bakusta, Azerbaijanin pääkaupungista, Iranin, Lenin aikana, se kommunisti aikana. Muuttivat paljon sieltä Azerbaijanin, Iranin Azerbaijanin suuntaan. Ja sitten hän meni naimisiin sinne. Ja sitten se muuttaa sitten myöhemmin Tehraniin. Ja sitten mä olen syntynyt Tehranissa. Ja isoisä muistaa, että se eläsi jotain. Eli ne muiston mukana, mitä kuninkaita hän on nähnyt ja minä vuonna ollut ja mikä hän on ollut. Hän eläsi jotain 119-120 vuotta. Niin. 120? Joo. Ja 120? 120, joo. Noin, 119. Eikö maailman vanhin ihminen ole? Kun se maailman vanhin on 125 tai jotain. Ei, vanhin on joku 120 just. Ja se oli niin hyvässä kunnossa silloin, kun mä lähtin Iranista pois, se oli niin hyvässä kunnossa ja ei käyttänyt mitään silmälasia, eikä lukulasia, eikä mitään kulkeita. Ei, se oli ihan tosi hyvässä kunnossa ja viimeinen päiväkin hän itse hoiti kaikki asiat, käy vessassa, suikussa itse. Ja se kuoleminen oli vähän semmoinen hauska, että kun hänelle tulisi semmoinen, jos semmoinen tunne, että hän haluaa kuolla. Sano, nyt mä olen kuolemassa, kutsukaa kaikki lapset tulee tänne. Se oli jotain 8-9 lapsia sitten mun tätit ja sitten tuolla mun setät. Kaikki tuli sinne, hän sanoi, joo kyllä annakaa anteeksi mulle, että jos mitä pahaa olen tehnyt ja mitä muuta. Ja sitten 5 minuutin päätä taas hän oli hyvässä, kun no hyvä kun pääsi tänne, hän tuli juttelemaan jo kaikki. Se oli semmoinen tempu. 3-4 kertaa vuodessa teki sama tempo. Kun kaikki kuolee. Mä en ikinä kuullut sen. Ei kukaan uskonut enää. Sitten hänen tempo ei pitänyt. 1 ja 2 tuli silloin, kun hän sanoi, että mä haluan kuolla. Silloin, kun mä olin Turkissa, sit mun äiti soitti, että Rasul, yksi paha asia, mä haluaisin paha uutinen, mä haluan sanoa sen. Mä sanoin, mitä se on? Sun isä on kuollut. Mä sanoin, ei voi olla, että se on sama kuin aina, mitä sanottiin, se kuolee. Ja hän sanoi, joo, se kuoli viimeinkin. Mä sanoin, miten se kuoli? Hän sanoi, että nyt. Hän sanoi, että mulla on huono olo ja isä otti lääkäri kotiin ja tarkistettiin hänen sydän sykeet ja kaikki verenpaine ja sanoi, että hän on niin hyvässä kunnossa, kun sydän lyö niin kuin 30-vuotias ihminen. Silloin kun lääkäri lähtenyt pois, 5 minuutin päästä oli kuollut. Isä ottanut lääkäri, että saakeli sä olet sanonut, että hän on niin hyvässä kunnossa. Mitä hän sanoi? Herra Dehan, se sydän batteri on loppunut enää. Se ei pysty enää 120 vuotta, eikö riittää? Mietti nyt 120 vuotta, yksi niin kuin lehäs pumppaa. Se on pitkä aika. Siis se älytö vielä, kun siihen aikaan vielä harvinaisempi elää niin pitkä ehkä kuin nykyaikaan, kun keski-ikä on noussut. Niin. Tuossa Pakio kirjoittaa, että 145-vuotias indonesialaismiehen uskotaan olevan maailman vanhin. Ja sitten tuolla on taas, että japanilainen on Guinness-ennätyskirjan mukaan maailman vanhin ihminen, 116-vuotias. Et periaatteessa eri nyt mä en tiedä mihin mä luotan. Joo, se ei ollut vanhin, kyllä mä tiedän. Ei se, joo, joo. Mut tota, mikähän toi on sitten oikeasti maailman vanhin pisin päällä. Siitä voidaan väitellä. Kirjoittakaa kommenttikenttää tai tuohon chattiin. Ja mut niin hei, mä haluan kysyä sun mielipidettä. Sä oot ollut Suomessa tosi kauan. Sä oot niinku, sulla on paljon suomalaiskaveria, sulla on paljon ulkomaalaisia. Mulla on teillä on Yhdysvalloissa, teillä on sukua kanssa. Oliko näin? On siellä kyllä. Siellä on sukulaisia. Tätit ja enot on siellä. Niin. Miten sitten tota, sun sukulaissisaruksista, miten ympäri maailmaa, ootteko levittäytynyt, mun isät ja sen veljet on kaikki ympäri maailmaa, niin miten teillä sitten onks? Kyllä mulla on nyt 2 serkkua asu tällä hetkellä Norjassa. Norjassa. Ja mun siskon tyttö on Tanskassa, se opiskellut siellä miehensä kanssa ja ne ovat Kopenhagenissa ja se ostavat asuntoja ja asuvat siellä. Niin. Ja sitten tuo vaimon sukulaiset ovat Amerikassa, eli minä en ole. Oliko sulla Kanadassa joku sukulainen? Mitä? Oliko sulla Kanadassa joku sukulainen? Kanadassa ei ole. Kavereita on, mutta sukulaisia. Joo, eikö se ole ihan toisella?
Ja sitten meillä on se Amerikan green cardkin kyllä me. Niin green card. Joo. Me saatiin senkin. Mahko kysyi, kumpi on sun lempilapsi, Slim vai Mahko? Molemmat. Ei tommoista vaan kysyä. Vanhemmille ei mitään väliä siinä, molemmat kyllä. Tämä on vähän sama kuin kysyä, kumpi on sun lemppari, faija vai mutsi? Jaa, mutta Mahko nyt haluaa trollaa. Ei, takaisin siihen, mitä mä olin sanomassa. Ennen kuin mennään tuohon, mä haluan kysyä, mitä mieltä sä oot Suomen politiikassa? Kun täällä on paljon poliitikon seuraajia, ja sä oot ollut niinku pakolaisena täällä, sä oot myös niinku, oot tehnyt tulkkijuttuja, tehnyt kaikenlaisia. Me tullaan tässä vaiheessa politiikkaan, mä käyn vessassa, mä taisin politiikassa. Niin mitä mieltä sä oot niinku, tässä nykyajan poli? Meillä on tässä ollut kaikenlaisia, meillä on ollut täällä, esimerkiksi meillä on Persui täällä näin haastattelussa, mulla on se tiedä itse, mutta niinku, kerro mulle ylipäätänsä, mitä mieltä sä oot ylipäätänsä Suomen politiikassa? Joo, eli ehkä sä sanoit yksi hyvä juttukin, että se turkausjuttukin on semmoinen, että sä koko ajan olet tuo maahanmuuttajien kanssa ja viranomaisten kanssa tekemistä. Ja jos maahanmuuttajista puhutaan, eli se konflikti aina syntyy siksi, että historiallisesti, poliittisesti ja taloudellisesti ja uskonnollisesti ihmiset määräytyvät, arvot ovat erilaisia, interestit ja arvot ovat erilaisia. Mm-hmm. Ja siitä tulee kyllä se erimielisyyksiä ja sen pitäisi löydä asiat. Sen takia tulee kaikki ongelmat siitä syntyy ja pitäisi osata sitä vaan tehdä ratkaisua mun mielestä. Ja se ei ole yksi henkilön asia, että sitä voi päättää tai ratkaista. Se pitäisi olla semmoinen tuo henkilö, eli yhteiskunnan semmoinen järjestämä tai miettivä semmoinen asia, että miten voidaan tämä konflikti vähennetään siitä. Ja se on tosi, Suomessa mä sanoin, että vaikka sanotaan se rasismi, mä ei ole semmoinen kuin minun mielestä, vaikka olen asunut 30 vuotta Suomessa verrattuna muihin maihin. Päinvastoin, että suomalaisia pitäisi tuntea, pitäisi eli lähestyä sitten sä tajut, että vaikka olet ulkomaalaisena tai maahanmuuttajana, mutta ne eivät ole mitään rasistia. Mä sanon yksi semmoinen yksinkertainen asia omaa kokemuksesta. Silloin kun mä asuttiin Konalassa semmoinen kerrosalossa, ja meillä muuttui meidän viereinen talolle semmoinen perhe, eli hänellä oli yksi semmoinen vammainen lapsi, joka on 16-15-vuotias, ja yksi semmoinen 20-vuotias ja joku näin, heidän äidinsä kanssa. Meillä oli parvekke vierekkään. Silloin kun hänen tuo vammainen lapsi oli parvekkeella, mä menin sinne, juttelin hänen kanssaan. Ja silloin kun äiti tuli, otti hänet pois ja rapputta silloin kun mä tulin kohta se nainen. Aina mä morjastin, moi. Hän katsoi mulle ja lähti pois. Eli 5 vuotta joka päivä, joka kerta kun mä näin sen nainen, mä morjastin häntä. Hän ei vastannut kertaakaan. Mutta mä en koskaan vihannut häntä. Mä sanoin, että hänellä on paha kokemus ulkomaalaisia, mutta mun tehtävä, mun velvollisuus, mun inhimillisyys on, että morjastella naapurin olevana ihminenä. Ja en mä lopettanut sen morjasteleminen. Mä morjastin joka kerta. Ja silloin, kun me muutettiin sieltä pois, se oli viimeinen kerta, se näin oli tulossa. Mä olin viemässä tavarat alas. Hän sanoi, oletteko lähdössä pois täältä? Mä sanoin, joo, kyllä me muutetaan pois. Se oli semmoinen itkunen olo sille ja se lähti pois sitten. Mä tulin toinen kerta hakemaan tavaroita. Mä huomasin, hän oli ostanut kukka, 2 nukke Miladille ja Majarille. Ja sitten yksi kortti, että te olitte meidän minun paras naapuria, mitä mä olen koko elämässäni nähnyt. Mutta ei kertaakaan se näyttänyt mulle. Meillä on suomalainen. Mä en sanoa, että ne on rasistia. Ei. Ihminen on semmoinen, joku on sulkeutunut itsensä tai joku omat ongelmat tai siihen. Suomalaiset on vähän semmoisia sisäänpäin kääntöjä. Ja mun niin mielestä semmoisia, kyllä, mä annoin toisaalta vähän oikeutta suomalaisista, jos joku tulee tänne ongelmista, sodasta tai joka poliittinen ongelma hänelle on tulee tänne, pitäisi maassa maan tavalla olla. Pitäisi noudata. Mä aina olen sanonut, että mä olen vasta siihen, että nyt ihmisellä maksetaan semmoinen toimeentulotuki. Mä olen tosi vasta siihen. Toimeentulotuki pitäisi lähteä pois. Lehtiä on niin paljon Suomessa nyt kaatunut siellä. Mennään ottamaan ne lehtiä ja maksetaan siitä rahaa. Siivoushommiin pistetään. Tai kursseja. Joo, kurssi kyllä pitäisi mennä oppimaan semmoinen kieltä. Mutta ilmainen raha ei saa antaa. Se on vaan liian iso houkutus. Se kyllä, se tekee pahaa.
Mutta tuosta kun äsken sanoit suomalaisten sisäänpäin kääntyneisyydestä, niin mä en ole ihan samaa mieltä kuin tuota, kun miettii, että jos ajatellaan, mä en sen kun mä en sano, minkä taustaisia maahanmuuttajia on, mutta tuota, niin, aika paljon sellaisia ihmisiä, mihin törmää niin kuin päivittäin tuo omassa talossa, jolla sanoo huomenta ja päivittäin, niin, kun sä sanot äsken, että se on. Ne ei vasta ollenkaan, ja sitten on ihan turha puhua sitä, että, tuota, että kun ne klikkiintyy ja heillä tulee omat porukkansa. Niin, niin. Jos ne ei halua olla missään tekemisissä. Mutta tämä on se just, mitä mä tarkoitan, niin. Se, että kun jos mennään vaikka esimerkiksi ihan niin kuin johonkin vaikka, sanotaan nyt vaikka ironi, se meininki on heti sama. Se mitä mä meinaan, mä en tarkoita sitä, että niin kuin suomalaiset olisi silleen sen niin kuin erityisenä. Niin, mutta se, Suomessa on se on, kun mä itse kanssa, kun mä tiedän mun molemmat puolet, mä tiedän miten ne elää Tunisiassa, miten ne elää Suomessa, niin se meininki on niin täysin eri. Se, että niin kuin Suomessa saatetaan olla silleen, että välitetään naapurista, ollaan sille, mutta omat asiat on omat asiat silleen. Se on en tietenkään meinaa, että kaikki. Mutta suomalaiset on aika paljon siitä vääntöä, itse ainakin on sellainen, että tuota, jos ei naapuri ei terve hieman puolenkymmentä kertaa tehnyt, niin minä en sitten häiritse sen enempää, että niin, jokainen saa olla omassa olossa ja Suomessahan tämä on niin, sopii. Itse asiassa minä olen koskaan ollut edes mökillä on niin tuota erakkoja yksinäinen kuin kerrostalossa. ei tarvitse, jos minä haluan, niin ei tarvitse vaihtaa kenenkään kanssa yhtään sanaa. Ja itse asiassa minä olen hirmu tyytyväinen, jos minä haluan olla yksin, niin minä muutan Vantaalle kerrostalossa. Siis, eikä tämä tuomita sillä perusteella, mutta esimerkiksi semmoinen suomalaisessa se hyvä sanovaihe juttu, että ne pitää aina ovet auki, sen mä oon huomannut, että ne pitää ovet auki aina, että se on semmoinen hyvä tapa, mitä jäänyt, ja se on semmoinen, missä pystyy nähdä ehkä, niin kuin, mitä ihminen on ehkä aidommillaan, kun pitää oven auki toiselle. Mut niin, sille joo, mutta toi mitä mä olin tossa, mitähän vitsi, mulla ajatus katkesi nyt, mut. Se liittyy niin. Tuohon suomalaisten... Kauheelta mä enää muista. Kommunikointi. Joo, niin, mutta anyway, se on sellaista. Ja tota, eikä se siis silleensä, niin kuin jos suomalaiset on semmoisia, no fine with it. Ei siis niillä ei ole mitään, ne haluaa olla, jos joku haluaa olla sellainen, niin se on. Täällä kaikki on hyvin. Ihmiset niin kuin, tulee toimeen keskenään, puhun niin sitten toistensa kanssa, kuinka paljon ne halusi. Ja jos tuota, suomalaisen mentaliteetti ei kuulu small talk, niin se ei se kuulu. Ei me turha ruveta vääntämään itsestämme yhtään mitään muuta. Sitä, mitä me ei olla. Niin, niin, no, se on mennä naurettavaksi menee, mutta tuota, niin. No. Sitä, se on jokainen tyyllä, eikä silleen, niin kuin, miksi sitä tarvitsisi muuttaa silleen. Että jos ei halua, niin onko sen pakko olla sitä? Niin kuin. Se on periaatteessa, okei mä ymmärrän, periaatteessa sä haluat antaa sun omaa energiaa, jos sä koko ajan small talkkaat, jokaisen ihminen, joka tulee vastaan, tulee, siinä menee sun energiaa. Mä itse tarkkaan nykyään varsinkin mun energian käytöstä. Mutta toisaalta siinä on sekin, että pitää yhtä, koska esimerkiksi Jenkeissähän kaikki on niinku tosi kaikki moikkaa avointa heti toiseen, mutta se mitä ne on johtopäätöksessä syntynyt, miksi on, niin on se, että ne haluaa sen turvallisuuden tunteen, että ne haluaa tietää, ketä sen naapurustossa on, sen takia ne koko ajan ylläpitää niitä suhteita ja tekee sitä small talkia, että ne vaan haluaa sen turvallisuuden tunteen. Mutta ne ei ole oikeasti kiinnostuneita. Niin, niin ei välttämättä oikeasti kiinnostuneita. Mutta tämä Suomi on turvallinen maa, niin ehkä sitten sitä small talkia ei ole periaatteessa tarvittu. Niin periaatteessa tarvinnut, niin voi olla näinkin. Se voi olla, joo, voi olla monia syitä, en mä tiedä, siis tämmöisen teorian mä oon kuullut. Niin se voi olla, en tiedä. Jokaisella varmasti omat syynsä, mutta tota. Joo, hei, miksi, mä haluan kysyä yhden jutun. Miksi Mahku pamauttaa aina lapsena, vauvana päänsä lattialle? Tää? Joo, se tekee näin. Joo, miksi kysytään? Onko Mahku itse kysyä? Lapsuudesta lähtien kyllä se oli siellä. Mahku! En mulla mitään, vaan kyllä se ei enää tee semmoista. Jos halusi jotain, kyllä se ei anneta hänelle, se heti löi päihänsä. Hakkasi sen, että haluaisi vain saada. Protestoi. Mä en tiedä. Ei se tykkää sit tarinaa. Mä ihmettelen, molemmat on kasvatettu yksi perheessä ja sama tuo vanhempia hänelle on, mutta se on 180 astetta erilaisia, ne on Milad ja sitten Mähiä. Täysin eri. Sä tiedät kyllä säkin, olet huomannut. Okei, mitä mieltä sä oot tästä koronasta? Sä tiedät, mä oon salaliittoteoreetikko, mutta mun faijakin ihan hyvin perilaisia. Sulla on omat iranlaiset yhteydet, kenen kanssa te niinku jaatte jotain tietoa tällaisia. Välillä lähetät mullekin. Haluaisin kertoa itse. Sä uskot kuitenkin jonkinlaisiin, sä uskot esimerkiksi futiksessa on mafiaa sun mielestä ja jotain. On. Ensin mä sanon futiksessa, mä seuraan niin paljon. Onko kukaan huomannut se futiksesta, eli MM-tasoissa tai EM-tasoissa, tai missä vaan, oletteko nähneet koskaan mustavärisiä tuomaria. Toi on muuten hyvä pointti. Ei kukaan, miksi? Tämä on ihmisoikeuden vasta oleva asia mun mielestä. Koska jos
se viheltää joku väärin vihellys, heti sanotaan... Se syödään se ihminen. Joo, syödään ja jätäkään. Ei ole, miksi? No mä en tiedä. Ei kenellekään ole vastauksia. Ja sanotaan, nyt maailma on niin kyllä kaikki, vapaus ja kaikki, ja FIFA on ottaa kaikkien oikeudet, mutta politiikka tai Saloliitto, mitä mä sanotan, kyllä ei pääse sinne. Ja koronajutussa kyllä, mä voin sanoa, että mä sanon, että tämä minun mielipiteeni ehkä. Se on sota, mitä oli Trumpin ja sitten tuo Kiinan välissä oleva. Niin, tämä on joku kylmä sota, mitä on alkanut maailmassa. Uuden kaltainen biologinen sota. Joo, tämä on semmoinen. Ja kyllä jona päivänä, nyt ei, Kiina syytetään ja tuomitaan Kiinan tästä asiasta. Mutta ei tällä hetkellä, koska tilanne on niin vakava. Ja ajattelepa nyt silloin, kun korona tuli, Kiinassa oli 81 000 tarttuneita ihmisiä. Ja nyt mennyt 7 kuukautta vielä on siellä 85 000. Eli niillä on, voi olla, että ne on löytäneet ne. Kyllä. Toi mä veikkaan, että sit kun pressovaalit ohi, jenkkien pressovaalit, korona, Voi ollakin. Se voi olla. Mä oon sanonut tää aikaisemminkin, mutta sen nähdään sitten, onko se parin viikon päästä, kun jenkkien presidentinvaalit on. Joo. Asiat muuttuu, mutta nyt on, mä uskoisin, että kyllä se duomio tulee se Kiinalle sitten tämän asian takia jossain vaiheessa. Mitä todennäköisemmin? Joo, mutta pitäisi nyt olla varovainen ja ei saa ottaa niin helposti asiat ja jokin asia pitäisi noudattaa ainakin. Niin, kyllä. Ei helposti, vaikka nyt mekin, meillä ei ole mitään oireita, ainakin flunssa-oireita, nyt ollaan ilman maskia täällä, mutta kaikki tietää, että nyt ei ole hänellä mitään oireita ollut ja tullut tänne. Mutta mitä mieltä sä oot tästä, kun vielä mennään palataan tuohon aiheesta, kun joku sanoi, että itse asun rivitalossa, niin täällä on jotenkin paljon sosiaalisempi meininki kuin silloin, kun asuin kerrostalossa. En tiedä, mistä johtuuko mistään, mutta tällaisen huomioon on tehnyt. Tuo on kyllä totta, että rivitalossa pidetään kyllä yhteyttä paremmin kuin kerrostalossa. Joo, se on. Onko se just se kommuni sitten? Se, joo, se on. Semmoinen heimo. Joo. Että kerrostalossa on semmoinen kaikki, joku ei tiedä, että kuka asuu vierekkään ja ei voi nähdä koskaan. Eri ajoissa tulee ja lähtee pois. Rivitalossa on semmoinen yhteistyö, semmoinen talkohomma. Kaikki joutuu, niin. Ja joka päivä lähdet, samaan aikaan lähdet pois, morjastelet sen kanssa ja näet. Ja auton parkkipaikassa ja sitten kokous pidetään siinä asioista sitten enemmän kuin tuo kerrostalo asioihin kyllä. Niin. Kyllä siinä on vähän, tuntuu, että se niin kuin vähän läheisempi ja sitten lämpimämpi suhteen kuin mitä kerrostalossa, ainakin mä olen sen mieltä. No rivitalossa näkee pihalla ihmisiä siinä, jos on jotain touhua, leikkaa nurmikkoa tai jotain, niin näkee siinä, mutta kerrostalossa on musta mahtavaa, kun menee hissiin. Jos menee naapurin kanssa hissiin, niin sitä uskomaton, kun pystyy kaksi ihmistä olla hittelemaan hiljaa. Jotain, että sitä pystyy mittaamaan mitä ääntä. Siis se menee hissistä, niin kuin saunassa on sama meininki kuin suomalaisen hississä. Olitko kokenut saunaa ennen Suomeen, kun sä tulit? Minkälainen Suomen saunakokemus oli täällä? Ja mä tiedän ainakin varmaan uima-assut ja tämmöiset oli ihan uusia juttuja. Sulla onko jotain saunatarinoita? Joo. Eli saunassa kyllä mä ilansa silloin, kun mä pudotin painotta, semmoinen painiasioista, olen käynyt saunassa. Se on harvinaista löytyy. Nykyään voi olla vähän enemmän. Ja silloin, kun tultiin tänne, suomalaiset kaverit, eli sanoivat, että mennään käymään saunassa. Mä tykkäsin sitä, kiikki tulee jutellaan tässä. Ja... Kävitkö avannossa kertaakaan? Kyllä, avontoakin mä kävin sen. Tykkäsit? Markun nimeltä oli semmoinen kaveri, hän sanoi, että tiedätkö, suomalaisilla on semmoinen tapa, talvella mennään, otetaan jäät pois, mennään järvelle. Onko kaikki lähtenyt? Minäkin osaan. Jos suomalaiset lähtee, minäkin mukaan. No mennään. Sitten tarjoin mulle, oliko Kuusankoskella, hänellä oli semmoinen mökki. Joku viikonloppu meni sinne. Ja hän sanoi, sitten tee testamentti kotona, sitten voi olla, että et tule takaisin. Mä sanoin, että ei tarvitse tehdä. Sitten mä menin sinne. Mä muistan, heillä oli semmoinen Pirtu nimeltä semmoinen juoma, tosi vahva. Pirtu? Mä olin luvannut heille laittaa kebabi. Mä olin laittamassa kebabi, sitten Eino toi mulle. Otta tämä paukku. Otti se paukku. Mä yhtäkkiä näin, Eino on kaksi kappaleja, mä olen kaksi kappaleja. Miten kebabi nyt onnistuu? Mitä sä teet? En mä halua olla humalassa. Miksi sä teet, Eino? Hän sanoi, nyt Rasuli, ei tarvi kebabia tehdä, mennään. Tässä olossa sun pitäisi mennä avantoon. Sitten mentiin sinne kummi. Sitten mentiin siellä, oli valmis avanto.
Ja sitten sanotaan nyt mennä sinne, on rappu laitettiin sinne ja 92, 1 oli vai 2. Mutta kun sä joit Pirtu, eikö sulla tullut oksennus? Tuli vain, mä sanoin, että pääsemään tosi vahva se oli, 98 asti, että mitä se oli. Tänä kesänä. Se oli ensimmäinen ja viimeinen kesä. Mulla oli kans tänä kesänä ensimmäinen. Mitä nyt viime kesänä oli? Ensimmäinen kerta, kun join Pirtoja, mä olisin, mulla tulee jotenkin saman tien se maku suun. Tiedätkö, kun se on tosi vahvaa. Se on, mitä se on, 90 jotain prosessista. 98 prosessista alkoholia. Niin siis se on ihan myrkkyä. Hyi helvetti. Joo, jatka, anteeksi kesken. Joo, sinne, että jos suomalaiset käynyt, miksi minä en voi käydä sitten. Mä menin sinne. Niin sitten Marko sanoi, Marko Rämälä, mun tosi hyvä kaveri kuollut. Ja hän sanoi, että Räsul, me emme uskaltaa sinut lähettää sinne. Pitäisi laittaa joku naru sun. Pyörtäne, joo. Sitten laitettiin joku naru, sitten mä menin sinne. Sitten mä olin siellä, tuntui kylmältä, mä sanoin, että nyt mun pitäisi näyttää, en mä pelkää, elkeä mitään semmoista. Olin melkein kuolema lähellä, sanoin, etkö halua tulla? Sitten viime johtoon, tulee vain, riittää. Sitten mä sanoin, että heidän vuoro, hän sanoi, ei kukaan, oltiin 8 ihmistä, ei kukaan uskaltanut. Nyt mä tiedän, missä mahku on perinnyt jääräpäisyyden. Hei, kuuntele, kerro se hiihtäminen tarina, kun sä hiihtit ekaa kertaa Suomessa. Joo, hiihtäminenkin oli semmoinen tarina siihen, että taas meidän kaveri sanoi, että Räsul, oletko hiihtänyt, koska mä sanoin, en. Mä olin tosi hyvässä kunnossa painissa ja sanoin, että nyt mennään, Hilka on lähdössä sinne, haluatko Hilkan kanssa kokeilla, mä olin just tullut. Sitten hän toi mulle siellä kaikki vehkeet ja sitten me lähdettiin liikkeelle, se oli järven päällä, oli ihan jäässä järvi. Mä huomasin ensimmäinen omalla käsivoimalla, siellä on oma tekniikat vissiin. Mä huomasin, että Hilka nyt on 100 metriä nainen. Minusta vanhempi on lähtenyt 100 metriä, että minä en pysty saamaan häntä. Sitten käsi puuttuu, ja Maritto Happo tuli siihen ja lämpi. Hän sanoi, Hilka, hän sanoi, miksi et, haluatko tappaa minua? Hän sanoi, miksi? Hän sanoi, mitä mä olen tehnyt pahaa suuntaan? Mä en pysty henkittää, miten se... Ja sitten kun kylmä henki tulee. Se oli ensimmäinen ja viimeinen kerta kyllä hiihtäminen. Miten ja sitten luisteleminen? Ootko käynyt luistimilla jäällä? Ei sekin ei kokeiltu. Tänä talven. Minä luistin ice hockey. Ainakin kelkkailu pilkkikalastanut on. Joo, pilkki on tullut ja. Ootko käynyt Lapissa? Lapissa en ole talvia. Mutta et sä Norjassa kun sä menit, niin et mennyt autolla. Olen käynyt, joo, mutta en ole semmoinen nauttinut siellä. Siellä matkustamaan. Joku päivä. Haluatko kertoa jotain sun työkavereista? On hauska ainakin ne risteilyreisit. Risteilystä. Siinä oli kyllä semmoinen touhu ollut paljon siellä, että nyt en tiedä oikein joskus lapsille on saanut, että siellä maksettiin hyvää rahaa ja käteisellä myös. Ja 3 viikossa ajattelepas nykyraha, sanotaan siihen, että jotain 7,000-8,000 euroa. Sitten me tultiin laivalle. Sitten nyt on mennään kotiin ja sitten mä olin aina omalla autolla, mä olin kuskina. Sitten ne menivät ryypämään, sitten uhkapeli siihen. Ja silloin kun puolet niistä, silloin kun oltiin Turussa satamassa, heidän rahalla ei ollut mitään. Räsul, lainatko mulle 100 euroa ja 100 markkaa ja semmoinen. Mä lajasin niille. Ne rahat kaikki 3 viikkoa, ne olivat tehneet töitä, yötä, päivää, kaikki meni siihen. Sitten mä päätin, että jos niiden järki ei toimi, Räsul, sinä voit auttaa. Mä sanoin, ketkä tullut mun autolla, voi tulla. Silloin kun me ollaan laivalla, mä otan kaikki rahat, mä annan teille vain 200 euroa. Mä annan teille todistuskin rahaa minulle. Sitten mä jätän auto. Ja autokin kello 12 jälkeen ei pysty lähtemään hakemaan rahaa sieltä. Kyllä kello 1 oli päissä. Räsul, anna meille 100 markkaa. Ei, auto on kiinni, auton porttipaikka ei pääse sinne. Ne oli siinä ja silloin kun oltiin Turussa, ne kaikki sitten, hyvä Räsul, anna meidän rahaa. Meillä on kerrankin rahaa nyt Suomessa. Nyt opettiin niille tällaisen, että hän autti niitä. Pankkiiriksi suoraan. Just hyvä. Ei, mutta fiksuja frendejä ei tarvitse joka frendiporukka. Se on kyllä vaan 100 varmaa. Jedi on meidän. Joo, niin joskus. Joskus mä oon se. No, mutta joo. Ei ue. Tapahtuu paljon semmoinen asiassa. Joo. Jotkutkin kyllä oli ihan ok, mutta alle 20-30-vuotiaat, ne oli semmoinen vähän höpöjyttyneen ja kaikki tuhlasi ne rahat kaikki sinne ja
Niin. Valitettavasti. Elämä opettaa kyllä. Se on kyllä. Miten sä nyt sitten, sä oot, minkä ikinä sä oot? 58. 58 vuotta. Mitä sulla on vielä elämässä sellaista, mitä sä haluisit vielä päästä tekemään? Joku haave, olisit minkä kokoinen tahansa. Joku haave. Mitä haluaisit vielä toteuttaa elämässä? Päästä näkemään tai käydä jossain tai... Ehkä olisin kirjoittanut oma elämäni ihan lapsuudesta lähtien. Kirja? Kirja, joo. Se oli semmoinen. Siinä olisi paljon tarinaa, siinä olisi paljon luettavaa. Se on olisin tehnyt, jos olisin kerran vielä syntynyt uudestaan. Niin, mutta se on vielä mahdollista, se on vielä on paljon sivuja edessä, tossa mitä voi täyttää. Tuossa Matenkin kirja on tuossa noin, sen elämänkirja silläkin ollut. Joo. Se menee kohta jollekin. Millar, ota tavoitteet. Joo, pidetään. Entä sulla, onko sulla mitään? Vielä jotain. Mitä haluaisit päästä tekemään? Mä tässä on vielä kirjoittanut tekemään oikeastaan juuri yhtään mitään. Oliko se aika on puolella? Niin joo, vielä aikaa. Ehti tekemään mitä vaan. Nimenomaan. Rasu hiihtää Finlandia hiihun tänä vuonna. Okei. Me lähdetään Rasulin kanssa tänä talven pelaamaan jääkiekkoon. Se on sota varmaan. Aini asiasta tulen vasta, mutta jääkiekko ja sitten liikäminen mä olen. Paljon sä oot joutunut käyttämään sun painitaitoja kadulla? Ainakin yhden joukkotappelun vain nähnyt lapsena. Ai oot? Ai. Mä kyllä kerron päässyt. Mikä se Jyväskylässä? Se oli se, kun se oli meidän pihalla ja se tapahtui. Joo, se oli eka vissi jokin. Minä olin pieni, 3-4-vuotias, mikä oli 5-6 ehkä. Me oltiin käymässä, meillä oli lähellä semmoinen huoltoasema, Hirri nimeltä. Mä mietin siellä, ostin millaiselle karki, oli tulossa tänne. Mä näin yksi poika, semmoinen, yksi olutpullo kädessä ja tytöstäkin hänen vieressä. Hän sanoi, vittu saatana, olet ostanut meidän verolla tämä auto. Mä sanoin, kyllä mä olen ostanut teidän verolla. Mitä teille? Sitten Miladi tuli sinne istumaan ja sanoi, että haluatko oikaistan sinua? Sanoin vielä, tämän sanakin mä muistan vielä. Mä sanoin, että tiedätkö mitä, sulla on hyvä tuuri. Hän sanoi, miksi? Mä sanoin, että sä olisit lähtenyt sairaalan kuntoon, mutta mun poika on mun vieressä. Sitten mä pistin sen ikkunan pois ja toinen sanakin sanoi. Sitten mä huomasin, 4 kaveri vielä tuli, iso kokoinenkin. Niillä nätissä semmoinen koira, semmoinen olutta, mitä sanottiin, semmoinen kädessä. Joo, koiran määrä sanottiin. Se oli, tuli sinne ja sanoi, että tää nyt kiroili minua ja se lähti. Sitten hyppäsivät auton minun takana sitten. Mä olin Miladin kanssa ja 5 äijä siellä ja yksi tyttökin oli siinä. Sitten silloin mä asuin palokassa semmoinen rivitalossa. Sitten mä sanoin Miladin, Milad, mä pysäytän oven lähelle ja se heti lähtee pois. Painakaa vain se ovikello. Ja sitten pääsee siihen. Jos en ole, setä oli siellä sanonut, tule, jos ei sitten pysy sisälle. Sitten mä menin sinne parkkipaikalle ja sitten mä tulin takakontia avasin. Yksi naapuri tuli siellä, mikä Rasmu terve? Mä sanoin, moi terve. Sitten se poika, mikä oli ensin haukkunut minua, se tuli sinne. Että kiroiletko minua kohta, haluaisin lyödä heti. Mä vain huomasin, että jotain 3-2 minuutin sisällä ne 2 oli ihan lattialla siellä lumessa. Ja yksi oli lähtemässä karku. Ja sitten toinen meni autoon, sanoi, että mä tulen kiivärillä ampumaan sun asunto. Mä sanoin, tule vaan, ei haittaa. Se naapuri sanoi, että mä odotan sinua. Se naapuri sanoi, kyllä mä näin, että he hyökkäsivät sinua. Rasul, mä soitan poliisille. Poliisit tuli siinä ja sanoi, tuttu kaveri, että ne on käyttänyt huumeita. Ja me ollaan aamuasi täällä. Rasul laittaa juopat solmuun, joo, jatkaa. Joo, kyllä. Sitten ne itse tulivat kyllä sinne. Ja sitten poliisikin sanoi, me ollaan täällä. Sitten asiat meni siihen. Sitten seuraava kerta viikon jälkeen mä olin menossa Kirriin. Mä olin Miladin ja sitten Zärin kanssa, vaimon kanssa. Ja. Mä näin sen poika on siellä haukunut. Mä ajattelin, nyt tulee riita varmasti. Mä sanoin vaimolle, että nyt lähtee sinne päin tuo sisälle, että jos tuli jotain, te ette osallistu siihen. Mä näin sen poika oli istumassa ja katsoin minut heti kun näin minut. Vähän saman tien alas. Se oli saman tien. Ei, Mahko sanoi, tuliko se, että auttaa sua? Tuliko se siinä? Auttaa sua silloin. Ei, se ei kerkinyt, ei kerkinyt silloin. Se asia oli loppu. Ja, mutta sit oli yksi kans. Se oli kiva juttu, mutta ei ole. Mä en koskaan ole ylpeä tästä eikä mitään, mutta jos sattuu tämmönen, pitäisi vain itse puolustaa. Silloin on pakko. Ei ole, kyllä. Sitten tämmöisiä tilanteita vaan joskus tulee, on niin kuin, ei niille maha mitään, mutta silloin kun täytyy puolustaa, niin silloin on vaan pakko. Mielestä se on ihan täysin sallittu ja varmaan jokaisenkin mielestä. En suosittele. Ei tietenkään. Enkä ole ylpeä siitä.
olisi ehkä eri tavalla, mutta ne hyökkäsivät vai oli pakko vaan puolustaa. Sitten oli kyllä toinenkin, mutta hitaan, että tässä olisi kaikki, mistä voisi puhua. Mutta tässä olisi... Joo, jos on vielä jotain kysymyksiä, kysykää. Kysykää nopeasti, ja jos sulla on jotain hetki sanottavaa, jotain niin kuin mielipiteitä, ihan mitä vaan, sana on vapaa täällä. Vielä viime siis... Moro. Aha, Junnu tuli. Joo, hei, tervehdys. mä haluaisin kysyä siitä, että nyt kun täällä Suomessa ja Euroopassa, mä oon lukenut kirjan siitä Shahista ja miten se syöstiin vallasta ja miten ulkovallat oli siinä takana, niin huolestuttaako sua Suomessa yhtään nykyään, kun nyt Suomessa on alettu kieltää, että sä et saa puhua tästä ja sä et saa tehdä tota ja tää on paha asia ja tää on hyvä asia. Niin kuin, että ihmisille anneta vapaa tahtoa, niin oliko se Iranissa vähän samanlaista silloin, kun oli vallankaappaus, että sanottiin, että sun pitää ajatella näin tai noin tai... Joo, ja kerro siitä Iranin kuninkaan niistä erikoisjoukosta. Nehän oli jenkkien kouluttaminen. Joo, kuuntele, miten hullusti ne valvoi sitä. Joo, eli se on eri tilanne, että nyt Iranissa mitä oli. Eli nyt vaikka ihmiset on se mieltä, että Shahi oli parempi, miksi lähti pois, ja jotkut haluavat, että sama tilanne on. Mä tarkoitan niin kuin Suomessa. Suomessa. Suomessa nyt on tullut, että esimerkiksi tänään meillä oli Marja Nordin vieraana. Niin hän ruvettiin häiriköimään nyt, Ylen toimittaja otti hänelle yhteyttä, että kun meillä on ollut levelissä se joku blokkimedia, mikä QAnon mies, nyt lehdistö on, että siitä ei saa puhua ja että tämä on jotain, niin kuin jotain terroristeja. Se on sellainen salaliitto. Se olisi vaan salaliitto. Niin kuin, joo, meillä se oli vaan niin kuin, salaliittojakso. Niin, se oli salaliittojakso. Ja sitten nyt Ylen toimittaja on ruvennut häiriköimään niin kuin, meidän vieraita ja kaikkea. Ja niin kuin, miksi olet osallistunut? Niin, että miksi olet puhunut edes tästä asiasta. Niin siksi mä halusin kysyä, kun sä oot joutunut lähteä aikanaan karkuun, että minkälaista se oli silloin Iranissa. Että oliko sielläkin, että sä et saa puhua tästä. Ja... Kyllä, silloin ei saanut puhua mitään vasta siihen, eli ei ollut niin vapaa, eli sananvapaus ei ollut, eli ne oli isot syyt, että mitä kaikki oli samaa mieltä, että Shahi pitäisi lähteä. Ja eli tilanne oli valmis. Eli jos Suomessa nyt on lievä juttu tämä, mitä sanoit, jos aletaan vielä enempää tämmöinen kiristystä tai kieltoa tulee siihen, kyllä jossain vaiheessa kansa nousee. Ja mielipiteet tulee siihen, että me ollaan vapaassa maassa ollaan ja nimenomaan Suomi on niin pieni maa, voidaan sanoa. Mä olen vasta siihen, mitä nyt äsken mä kuulin ja olen tosi pahoillani. Mä en usko, että tämä tulisi vähän eli jatkamaan tämä asia. Eikä se ole joku ehkä semmoinen pieni varoitus, että nyt ei enää niihin asioihin, että voi mennä pitkälle poliittisesti. Että jos puhutte niin vapaasti täällä ja reilusti semmoinen ihan rentona. Joo. Oot sä ikinä huolissas Miladin takia, kun se ei pelkää mitään, se laittaa kaikki Snapchattiin ja niin kuin täällä. Oot sä ikinä huolissa, että ehkä että joku voisi tehdä jotain sun lapselle? Jossain vaiheessa mä olen ollut ja olenkin vielä, ehkä nyt oppii, Miladkin oppii pikkuhiljaa nyt asiasta toisen, että hänellä tapahtuu semmoinen tuo hänen auto vähän naarmutettiin siinä pari kertaa. Kyllä se oppii vähän sitä, että nyt mitä pitäisi tehdä. Mutta ihmisiä vasta aina, mitä ajattelee ihmiset? Sinä vasta aina, mitä sä ajattelet? Aina sinulla on joku vasta, joku sun mukana, joku ei välitä mitään. Se on elämän tarkoitus, että on se. Ja Miladikin mun mielestä ei saa paljon osallistua muihin asioihin. Oma mielipiteä voi sanoa, mutta ei saa muiden mielipiteä arventaa tai alistaa sen mun mielestä. Sä voit, jos olet hyvä jossain asiassa, eli jos esimerkiksi mä olen hyvä painija, mä vain voin sanoa, että mä olen hyvä. En mä voi alistaa, kun toinen mun vastustaja painija, sä et ole hyvä, sä olet semmoinen hyvä ihminen tai et osaa mitään. Ei, jos mä olen hyvä, mä näytän olen hyvä. Ei tarvitse muiden ihmistä alistamisella mä lähtisin siihen. Mut sanotaan, että kun on semmoista vähän niin kuin tässä pieni taisteluilmapiiri laitettu jo valmiiksi. Niin että tässä niin kuin on pakko vähän niin kuin käyttää järempiä keinoja, koska meillä on vastassa, tiedätkö, isot mediat on meitä vastassa. Tiedätkö, isot, me Yle on, tiedätkö miten iso Yle on? Ihan älyttömän iso, kato meitä, tiedätkö. Niin, tää mun on mielestä se... on jotenkin hullu, että me ollaan vaan pidetty vapaa henkinen keskustelu ja nyt ison
tuollainen iso toimittaja rupeaa haukkuun meitä niin kuin toiselle. Maria Nordinille oli joku Ylen toimittaja. Et sä kuullut sen? Se linkkasi meidän sinne. Joo, se linkkasi, että oot ollut Levelissä vieraana, että siellä on niitä guanoneita ja jotain tällaista. Sitten Maria Nordin oli kysynyt siltä, että siltä toimittajalta, että siellä oli toi Päivi Räsänenkin, että onko ne myös kristillisdemokraatteja? Tiedätkö mistä se tulee? Eli nykyään median semmoinen voima on voimakkaampi kuin Yle. Ihmiset kaikki on nykyään mediassa. Niin, millä se vaihtoehto mediassa. Sinä, sen takia on se, joka epäröit meitä. Tai jotain, mitä ikinä selitetkään siellä kenelle tahansa selitetkään. Mä haastan sut, tulee tänne mun veren juttelee. Joo, ne on semmoinen kilpailu, kyllä se on ihan normaali. Ne vähän pelkää, että nyt katsojat on vähentynyt, jo katsotaan. Niin, Helsingin Sanomatta menee ihan... Joo, sulle, kun se sanoi, että miksi te teette tuota. Oliko sillä, mitä se perustuu? Ei se oli, mä voin kaivaa sen jutun tästä. Joo, haluatko kaivaa sille, että jengi näkee tuoltakin se? Hei, pystytkö sä kaivaa sille, että jengi näkee sen täältä näin? Mulla on loppu, vai kun ei ole. Onko sulla, jos mä laitan sulle tuossa, onko sulla toi Facebook tässä? Ei miksi tää on kiinni? Niin se, vaan, se on mennyt itsestään kiinni tietyn ajan päästä. Se mä voin tästä joo. Koska se, miten esim. Fajakin saa tietoa, esim. Faja on iranilaiset, sulla on iranilaisia WhatsApp-ryhmiä, missä sulle jaetaan kaikenlaista tietoa, joo, semmoista niin kuin, mitä ei mediassa ole. Joo, että niin säkin saat sun omalla tavallaan tietoa. Että niin et vaikka mun faja, kelatkaa, että niin se on niin kuin samassa nettikommunissa kuin me nuoret, niin se saa silti saman tiedon Iranin kautta jossain WhatsApp-ryhmissä, että se tieto liikkuu sieltä chateissa, tieto liikkuu näissä vaihtoehtomedioissa, ei enää isot mediat ei voi antaa sitä. Tieto liikkuu globaalisti nopeasti. Tieto liikkuu, ja vaikka kuinka yrittää sensuroida ja tiedätkö, yrittää nimitellä ja laittaakin tiettyä kategoriaa meitä, niin se ei onnistu. Se ei vaan onnistu enää 2020. Se on tosi ihmeellistä, mitä Niko sä sanoit äsken. Se on vaikea vähän uskoa siihen tällaisen varoitus. Joo. Mä laitan sulle tuohon Facebookiin, niin sä voit näyttää siihen. Joo, tästä voi laittaa se linkki. Tai sitten menee tuohon Marinaan. Noin. Ja mitä? Nää varoituksessa, mitä illa. No, ei, me tuntuu vähän niin kuin Yleltä aika ovelta, että tuota, niin sehän on niin jonkinlaista sananvapauden rajoittamista. No niin, eli oota. Pitäisi olla ihan... Mutta se pitää laittaa tuohon toiseen. No, joo, suuri. Niin se... Ihan avointa, ei täällä vielä kielletä mitään. Joo. Mikä näissä on tää? Täällä me voidaan puhua mielikuvituksista, viime yöllä unista, tai sitten tosiasiassa. No niin, laita tästä, kattokaa. Eli Maria Nordinista oli tehty taas juttu, että et hän... Siis. Tämä oli meidän vieras. Tämä oli tosi älykäs, tämä oli arkkitehti ja tosi mukava nainen, vaikka uskoo mihin, ei se niin kuin muakin silleen kiinnosta. Mutta sitten täällä on... Näkyykö sitä kysymystä? Ei. En siis väitä, että sinä olisit levittänyt Guanon nimissä tietoa, mutta olet esiintynyt Guanoniin vahvasti linkittyvän liikkeen tilaisuudessa. Lisäksi esiinnyt Leveli-podcastin jaksossa lokakuun alussa. Podcast on levittänyt Guanon sisältöjä ja haastellut muun muassa Blokkimedia. Se on se, joka siis puhuu. Niin siis Blokkimedia on siis se on vaan sellainen jäbä, joka tekee noista Q-jutuista niin kuin, ja Amerikan uutisista. Että niin kuin toki on... Et miksi, kun toihankin tarkoittaa, että niitä pelottaa tämä, että et jos se olisi vaan hullu äijä, niin miksi media kirjoittaisi siitä, niin kuin, mikä se juttu on? Ja sitten tässä on, että jedidisuutta. Ymmärrän, että tämä voi tulla yllätyksenä, mutta joudun esittämään muutaman kysymyksen tähän liittyen. Tiesitkö, että nämä tahot ovat levittäneet Guanon teorioita? Mistä tiesit Leveli-podcastista tai totuuden etsijöistä etukäteen? Luuletko, että kertomasi asiat tieto voivat palvella jotenkin Guanon tavoitteita? Ystävällisin terveisin. Ja sitten Maria Norni oli vaan vastannut, että Leveli haastatteli myös Päivi Räsästä. Ovatko he silloin kristillisdemokraatti? Oikein. Mutta sitten nyt ne pelästy tosi paljon. Ne veti ton jutun pois. Otti pois. Vai ajattelin, että julkaistu sitä ollenkaan? Ei, Suomi ei ole semmoinen. Laitava takaisin kameralle. Tällaiset. Tehdään kyllä. Joo, mutta jotenkin niin kuin, nyt tällä hetkellä media on silleen, että niin kuin, sun pitää uskoa vaan niitä. Että kaikki muu, mitä media ei ole samaa mieltä, niin se on vaarallista tietoa sulle. Sä et saa itse ajatella asioita, vaan se on vaarallista tietoa sulle. Että vaan mitä median valikoimat asiantuntijat sanoo, niin se on ainoa oikea vaihtoehto. Se on vähän niin kuin, se, mistä me ollaan eri mieltä.
spagetti. Joo. Anna näitä kaikkea. Lopetetaanko vai? Lopetetaan. Mutta vielä tähän loppuun ennen kuin tota, nyt kun tässä tuli tämmöinen juttu ilmi, niin mä haluan vielä sanoa, eli tämän levelissä me ei olla välttämättä kaikkien meidän vieraiden saman puolella. Me halutaan vaan teille tietää, että jokainen voi tulla puhun vapaasti. Oma mielipiteesi näyttää, oli se sitten mikä tahansa. Oli se sitten vaikka vittu uusnatsi. Ei millään, siis mä en ole niiden puolella. Mutta olkoon siis vittu vaikka uusnatsi tässä mun verran. Mä voin kuunnella, mitä siellä on sanottavaa. Joo, me ei tuomita täällä ketä. Meillä on ollut late täällä, meillä on ollut noita täällä, meillä on ollut kristitty täällä, meillä on ollut, tiedätkö, ihan Milan Jeff täällä, meillä on ollut perussuomalainen kansanedustaja täällä, meillä on ollut ihan laidasta laitaa. Jos joku tulee sanoa jotain rasistista, me ollaan rasisteja, me otetaan tänne persuja. Mä en hamaamaan puoliksi. Arabi, tää äijä on iranilainen. Yeah. Meillä on samppu. Meillä on italialainen. Mihin? Ja amerikkalainen. Amerikkalainen. Yeah. Me halutaan vaan antaa vapaa sana. All right. Mutta näihin kuviin, näihin tunnelmiin, leveli 40. Ja hei, mä olen juttu. Heitä vielä joku viimeinen hieno loppuun viisas sana. Joku, mitä sä oot oppinut tässä sun 58 vuoden elämän aikana. Mitä sä sanot, haluaisit sanoa jengille? Että saisi elämä parempaa sinulle. Tai jotain motivaatiota. Tiedätkö, sit kun Rasul, sulla on 60, sit me kuvataan. me pidetään juhlat ja kuvataan. Joo, pidetään juhlat, kyllä. Mitä voisin sanoa, että nyt mulla on ollut kaikenlaisia elämästä, kyllä olen kokenut. Ja sen olen saanut, että rauha on ihmisen elämässä tosi tärkeä asia. Mm. Eli pitäisi olla rauhallinen. Suhtautuu kaikkiin asioihin ihan easysti. Ja jos näin on, kyllä mun mielestä onnellisuus on siitä elämässä on. Ja nauttia omasta elämästä, älä osallistu muiden elämään. Älä sotke muita asioita, mitä sulla ei kuulu elämässä. Ja siinä nyt harrasta jotain, se on tärkeä juttu, mitä mä olen oppinut elämässäni. Niin se urheilu ja harrastaminen on tosi tärkeä ihmisten terveyden ja mielialan tilanteessa. Kyllä. Se aina kehittää ihmisiä. Ja joka tapauksessa, joka vaiheessa elämässä se auttaa. Sen mä uskon. Vaikka 90-vuotiaana, 80-vuotiaana, kyllä se, vaikka on semmoinen kävelymatka, mitä vaan. Se harrastaminen, urheilu ja liikkuminen, se on tosi hyvä. Ja muista, älä osallistu muihin asioihin. Keskitty oma elämä ja rauhassa elätä. Niin. Tämä on onnellisuus. Ja ei mitään muuta kuin hyvää illan jatkoa kaikille. Kiitos molemmille osallistumisesta. Kiitos Pertti. Kiitos. Ja sitten tota,